Lämpimästi tervetuloa teille kaikille Martat Afrikassa 40 vuotta juhlavebinaariimme. Olemme kaikki koolla tänään keskiviikkona niin virtuaalisesti parin tunnin ajan globaalin vastuun kysymysten ja naisten oikeuksien äärellä. Tänään meillä on ilo juhlia Martta-järjestön työtä hyvän ravitsemuksen ja tasa-arvon puolesta. Suomessahan olemme tehneet tätä työtä jo 121 vuotta, ja se on pitkä aika. Katse kuitenkin tänään tässä juhlaseminaarissa kääntyy Suomesta maailmalle, kauemmaksi kotimaastamme, koska ensimmäinen kehitysyhteistyöhankkeemme alkoi 40 vuotta sitten Keniassa. Olemme ylpeitä siitä, että Martat on Suomen pisimpään kehitysyhteistyötä tehnyt naisjärjestö ja olemme kantaneet globaalia vastuuta kauan. Sinä voit tänään osallistua keskusteluun webinaarimme omilla sivuilla Martat vinkkaa Facebookissa ja Twitterissä. Aihetunnisteemme tänään ovat #Martat ja #MartatAfrikassa 40 vuotta. Seuraamme kysymyksiä aktiivisesti ja kommenttejanne reaaliajassa ja vielä webinaarin päättymisen jälkeen, joten meille voi laittaa niitä kaikkia viestejänne tänne vain. Tervetuloa nekin. Kansalaisjärjestöjen kehitysyhteistyö vaatii järjestön omaa osaamista, idearikkautta ja aloitteellisuutta. Suomessa järjestöt ovat jo vuosikymmeniä tehneet hyvää yhteistyötä ulkoministeriön kanssa. Tänä päivänä myös suuri osa rahoitustamme tulee julkisista varoista ulkoministeriöstä. Ja siksi, hyvät ystävät, juhlavebinaariin osallistujat, meillä on suuri ilo ja kunnia toivottaa tervetulleeksi ulkomaankauppa- ja kehitysyhteistyöministeri Ville Skinnari, joka avaa nyt tämän webinaarin aiheenaan Suomen kehitysyhteistyö tyttöjä ja naisia voimaannuttavana muutoksen tekijänä. Ministeri Skinnari, olkaa hyvä. Hyvät Marttaliiton jäsenet, hyvät kuulijat ja yhteistyökumppanit, on ilo juhlistaa kanssanne tänään Marttaliiton pitkää taivalta, katsoa samalla taaksepäin, mutta ennen kaikkea katsoa myös tulevaisuuteen ja sen tuomiin mahdollisuuksiin. Olemme tänään tärkeiden teemojen äärellä. Kansalaisjärjestötoiminnan, kehitysyhteistyön, naisten ja tyttöjen oikeuksien, Afrikkaan liittyvien tulokulmien, mutta ennen kaikkea monimuotoisen yhteistyön ja sen voiman parissa. Marttaliitto oli ensimmäinen suomalainen naisjärjestö, joka ryhtyi tekemään kehitysyhteistyötä. Afrikassa järjestö on toiminut jo yli 40 vuotta. Marttaliiton kehitysyhteistyön keskiössä on aina ollut naisten ja tyttöjen aseman ja oikeuksien edistäminen. Teemoina ovat korostuneet osallisuus, koulutus ja seksuaalioikeudet. Tässä työssä Marttaliitto on hyödyntänyt samoja vahvuuksiaan kuin Suomessa. Järjestön työ myös hankemaissa on keskittynyt ruohonjuuritasoon, ollut lähellä ihmisiä ja yhteisöjä ja edistänyt saavutettavuutta. Tämä lähestymistapa on arvokas ja resonoi todella hyvin Suomen edistämää ihmisoikeusperustaista, osallistuvaa ja voimaannuttavaa kehitysyhteistyötä. Globaalisti sukupuolten välinen epätasa-arvo on yhä merkittävä kehityksen este. Suomen kehitysyhteistyössä naisten ja tyttöjen oikeuksien ja aseman edistäminen onkin jo pitkään ollut prioriteetti. Kestävän kehityksen saavuttaminen ei ole mahdollista ilman, että naisten ja tyttöjen oikeudet toteutuvat. Kuten olemme Suomessa omassa kehityksessä nähneet, on sukupuolten välinen tasa-arvo hyvinvoinnin, koulutuksen ja työelämänkin kulmakivi. Suomessa tasa-arvo vahvistui jo varhain naisten poliittiseen elämään osallistumisen, äänioikeuden, koulutusmahdollisuuksien ja taloudellisen tasa-arvon myötä. Tässä työssä myös Marttaliitto on ollut keskeisesti mukana jo viime vuosisadan taitteesta. Tällöin Suomessa elettiin kansallisen heräämisen, naisasialiikkeen ja kansan valistustyön leimaamaa aikaa.
Tasa-arvo on vaikuttanut olennaisella tavalla Suomen korkeaan koulutustasoon ja murrokseen ensin kehitysmaasta teollisuusmaaksi ja sitten teollisuusmaasta edistyneeksi innovaatio- ja tietotaloudeksi. Suomen kehityspolitiikka ja kehitysyhteistyö naisten ja tyttöjen oikeuksien edistämiseksi keskittyy etenkin seksuaali- ja lisääntymisterveyden ja oikeuksien edistämiseen, naisiin kohdistuvan väkivallan torjumiseen sekä vammaisten naisten oikeuksien edistämiseen. Suomen lähtökohtana on, että maailman jokaisella tytöllä ja naisella on perustava oikeus määrätä omasta kehostaan, lisääntymisestään ja elämästään osana ihmisoikeuksien toteutumista sekä elämään ilman väkivaltaa tai syrjintää. Myös kaiken muun Suomen tukeman kehitysyhteistyön tulee edistää sukupuolen välistä tasa-arvoa. On kyse sitten koulutuksen tai työllisyyden tukemisesta tai poliittisten oikeuksien edistämisestä. Suomi haluaa varmistaa, että tytöt ja naiset ovat kehityksen keskiössä. Täten edistämme muutosta, joka edesauttaa tyttöjen ja naisten voimaantumista elämän eri osa-alueilla, niin taloudellisesti, poliittisesti kuin sosiaalisestikin. Olemme osaltamme mukana rakentamassa tasapainoisia yhteiskuntia. Tasa-arvon edistäminen linkittyy keskeisesti myös Afrikka-yhteistyöhön, joka on Suomelle tärkeä prioriteetti. Suomen Afrikka-strategian päätavoitteena on Suomen Afrikka-suhteiden laajentaminen ja Afrikka-politiikan päivittäminen kaiken kaikkiaan 2020-luvulla. Tämä tarkoittaa kehitysyhteistyön, poliittisen vuoropuhelun, vastavuoroisuuden ja taloudellisen yhteistyön kehittämistä. Naisten asema ja tasa-arvo huomioidaan poikkileikkaavasti strategian valmistelutyössä. Strategiaa kehitetään yhdessä elinkeinoelämän, tutkimusyhteisön ja erityisesti kansalaisyhteiskunnan kanssa. Hyvät kuulijat, kansalaisyhteiskunnan rooli naisten ja tyttöjen oikeuksien ja aseman edistämisessä on vahva. Kansalaisjärjestöt osallistuvat omalla työllään Suomen kehityspolitiikan tavoitteiden saavuttamiseen myös sukupuolten välisen tasa-arvon edistämisen näkökulmasta. Kansalaisjärjestöillä on suuri lisäarvo Suomen kehityspolitiikan toimeenpanossa. Ne ovat läsnä siellä, missä muut toimijat eivät välttämättä ole, kuten paikallisesti ruohonjuuritasolla yhteisöissä ja sellaisissa vähiten kehittyvissä maissa, missä Suomella ei ole muuta toimintaa. Paikallisen läsnäolonsa ja kumppanuuksiensa kautta järjestöt osallistuvat syrjinnän kitkemiseen ja myötävaikuttavat vahvasti kestävän kehityksen Agenda 2030 -periaatteen toteutumiseen siitä, että ketään ei jätetä kehityksessä jälkeen. Suomalaiset kansalaisjärjestöt ovat Marttaliiton tavoin toimineet Afrikassa jo pitkään ja kartuuttaneet paikallista osaamistaan, kontaktejaan ja kaiken kaikkiaan kontekstin ymmärrystään. Tämä työ tuo vankan selkänojan ja selkeän lisäarvon. Myös Afrikassa kansalaisyhteiskunnan kehitysyhteistyön keskiössä on ollut tyttöjen ja naisten oikeuksien edistäminen ja on sitä edelleen. Koronapandemia on osaltaan vain vahvistanut tarvetta tälle pitkäjänteiselle työlle. Hyvä yleisö, hallitusohjelma korostaa arvoperustaisuuden lisäksi laajan yhteistyön ja monitoimijuuden painoarvoa. Suomi tunnetaan käytännönläheisenä ja ratkaisukeskeisenä toimijana, jonka yksi vahvuus perustuu luottamusta herättävään yhteistyöhön. Tämän vuoksi toivon, että myös meidän avoin dialogimme ja yhteistyömme jatkuu ja kehittyy. Toivotan Marttaliitolle ja sen jäsenistölle menestystä ja teille kaikille mielenkiintoista juhlatilaisuutta.
Lämmin kiitos kehitys- ja ulkomaankauppaministeri Ville Skinnari näistä tervehdyksistä. Miten Martta-järjestön arvot ja historia näkyvät kansainvälisessä työssämme? Puheenjohtajamme europarlamentaarikko Sirpa Pietikäinen avaa meille seuraavaksi työn historiaa ja nykyistä arvopohjaamme. Sirpa Pietikäinen, ole hyvä. Marttojen kehitysyhteistyö toteuttaa mielestäni Marttautta parhaimmillaan. Hyvin paljon sekä naistutkimuksessa että kehitystutkimuksessa mietitään sellaista käsitettä kuin voimaannuttaminen, empowerment. Miten me voisimme toimia niin, että ihmiset olisivat paremmin oman elämänsä ratkaisijoita, eivät sentään ehkä sankareita aina, mutta ratkaisijoita, jotka voivat vaikuttaa paikalliseen päätöksentekoon, omaan lähiympäristöönsä, omaan talouteensa, terveyteensä, hyvinvointiinsa, omien lastensa määrään, heidän koulutukseen, siihen, miten kestävää kehitystä tai muita tärkeitä aktiviteetteja sillä omalla alueella tehdä. Ja sekin te hyvät ystävät tiedätte, että kehitys usein alkaa paitsi näistä kyvyistä ja voimaannuttamisesta, se alkaa myöskin naisista ja tytöistä. Siitä, että me kykenemme auttamaan naiset hallitsemaan taloutta, hallitsemaan terveyttä, hallitsemaan perheen hyvinvointia, auttamaan omia tyttöjään koulunkäynnin tiellä, tekemään sellaista työtä ja toimintaa, joka takaa heille taloudellista tulosta ja toimintaa, sivistymään ja kasvamaan. Ja tässä on koko 120-vuotisen marttailuidea. Ja siksi uskallan sanoa, että paitsi että se on kunniakkaan pitkä, se on radikaali ja hieno kansalaisjärjestö, historia, joka hakee monellakin tapaa vertaista. Ajatelkaa, 120 vuotta sitten me teimme Suomessa, jonka kehitysolot olivat silloin huomattavasti huonommat kuin tätä nykyään, juuri sitä, mitä Martat tekevät tätä nykyään kehitysyhteistyössä paikallisten yhteisöjen ja naisten kanssa. Me menimme kyliin, me menimme perheisiin, me muodostimme Martta-porukoita, me pidimme yhteisiä Martta-iltoja ja siellä yhdessäololla oli paitsi se voimaannuttamisen tarkoitusta, minä en ole yksin. Mulla on kavereita, mä voin oppia toisilta. Mä voin vaikuttaa yhdessä sen mun toisia kaverini kanssa, myös siihen paikallisyhteisöön. Se ideana oli levittää sivistystä ja oppia. Ja sivistys ja oppi, se älyn käyttö viisaudeksi, on yksi tämmöinen mulle hyvin tärkeä marttailuyhde. Samalla kun se teki tätä, se levitti myöskin erittäin tarpeellista ja yhä edelleen tänään tarpeellista niin kehitysmaissa kuin meillä ideaa ja aatetta siitä, että naiset ovat tärkeitä, naiset ovat ihmisiä ja naisilla on oikeutensa. Se oli siis vahva naisasialiike omassa ajassaan ja omalla tavallaan, niin kuin me olemme tällä hetkellä. Yhä vieläkin. Ja me olemme tukemassa myös naiseutta ja naisia kehitysyhteistyön ja hankkeidemme kautta. Sivistystä, naisten tasa-arvoa, mutta sitten vahvasti myöskin taloudellisuutta. Miten niitä vaatteita voidaan hoitaa sillä tapaa, että ne kestävät paremmin huushollia, siivota edullisesti, ruokaa laittaa niin, että se on edullista, sitten kasvattaa vaikkapa sitten kanoja tai pienmuotoista viljelyä tai tehdä muutamista, saadaan myöskin lisätienistiä siihen talouteen. Koska se taloudellinen itsenäisyys ja pärjääminen on naisten itsenäisyyden yksi peruskiviä ja niitä elementtejä, joilla vain voidaan taata naisten ja tyttöjen tulevaisuus. Yhdessä sekä taloudellisella itsenäisyydellä että älyn itsenäisyydellä, sivistyksellä ja koulutuksella. Ja tällä taloudellisuudella on ollut iso merkitys Marttojen historiassa, naisten ja maaseutujen pärjäämisessä, kotien ja perheiden taloudellisessa pärjäämisessä, varsinkin kriisiaikoina. Mutta sillä on ollut myös siinä mittakaavassa, kun Martat kehitysyhteistyötä pystyvät tekemään, myös niiden Martta-kavereidemme naisten elämään, joiden kanssa tätä
kehitysyhteistyötä ja hankkeita on tehty. Siihen on kuulunut myöskin keskeisesti aina käsitys hyvästä ruoasta, joka on taloudellista, mutta joka on myös terveellistä, se on ravitseva. Ja nykyaikana tietysti tähän kuuluu aivan yhtä väistämättömänä osana myös sen turvallisuus, ympäristöturvallisuuden kautta. Eli ajatus siitä, että me omalla toiminnallamme ja valinnoillamme säästämme myöskin maapalloa, elämisen edellytyksiä tuleville sukupolville. Kestävä ruoan tuotanto, ruoan laittaminen, ruokahävikin välttäminen, paljon kauden kasviksia, myöskin paikallisia kala-antimia ja kohtuudella lihaa ja silloin hyviä eettisesti tuotettuna. On se Marttojen resepti, joka on tänään julkilausuttu osa kestävää ruokapolitiikkaa ja ilmastopolitiikkaa, mutta joka oli jo Marttojen resepti 120 vuotta sitten, ei vain sillä otsakkeella, vaan siksi, että se ruoka on myöskin hyväksi ihmiselle, se on terveellistä ja se on useimmiten myöskin taloudellista. Ja se on sellaista ruokaa, johon kaikki erilaisilla budjeteilla myöskin pystyvät. Ja ruokahävikki on tietysti hävikkiä monellakin tapaa ympäristön, talouden ja arvokkaiden ruoka-aineiden osalta. On siis tärkeää oppia hyvää talouden, ruokatalouden pitoa. Ja olen varma, että tämä on myös tärkeä osa niin tällä hetkellä kuin jatkossakin, myöskin Marttojen kehitysyhteistyötä. Kuten on myöskin muu taloudenpito. Kestävät tekstiilit, jossa Martoilla on erittäin hyvä materiaali ja tulee myös jatkossa nousemaan esille, kun tiedämme, että tekstiilit ovat yhä keskeisemmässä osassa kiertotaloutta ja myöskin ilmastonmuutoksen torjuntaa ja kestävää taloutta. Tekstiilien toinen pää on usein kiinni kehitysmaissa ja useimmat sekä tekstiilien raaka-aineet, värjäykset että sitten myöskin itse kankaat ja usein myös vaatteet tehdään kehitysmaissa ja toisten naisten toimesta. Tärkeää Martta-vastuullisuutta on silloin myöskin vastuullinen käyttö- ja kulutustekstiilien osalta. Se, että niitä osataan hyvin huoltaa ja ylläpitoa, valitaan kestäviä ja myös eettisesti kestäviä tekstiilejä. Ja sellaisia tekstiilejä, jotka elävät arjessa mukanamme kauan, parhaimmillaan sukupolvelta toiselle. Mietin muutamaa pellava pyyhettä, jota toki en enää raski käyttää, jotka ovat tulleet perintönä omalta isoäidiltä. Ja tähän Marttauteen kuuluu myös se voimistamisen keskeinen elementti, yhdessä tekeminen. Se, että me tunnemme ja tunnistamme ja tunnustamme, että me olemme osa laajempaa verkostoa. Marttailu on hauskaa ja kivaa, niin kuin Martta-kehitysyhteistyö on hauskaa ja kivaa. Se on toivottavasti niille hankekohteissa kaikille mukana oleville, mutta se on myös niille monille Martoille, jotka ovat itse mukana kehitysyhteistyöhankkeissa ja oppivat tätä kautta hyvin paljon toisten maiden elämäntavasta, haasteista, vaikkapa niistä tekstiileistä, ruuasta. Ja myös tämän Marttojen kehitysyhteistyön kautta monet eksoottiset, hyvät ja herkulliset reseptit ovat myös levinneet Suomeen, paitsi Marttoihin, myös moniin muihinkin keittiöihin. Se on tapa myöskin kertoa, ymmärtää ja kasvaa yhteen. Ja se on yksi osa myöskin yhteistyön, se ei ole kehitysapua, nimenomaan kehitysyhteistyön ideoista. Että me muodostamme näitä ihmisverkkoja, osaamisen verkkoja, ymmärtämisen verkkoja ja yhteenkuulumisen verkkoja. Aivan samalla tapaa kuin Marttailu on muodostanut niitä 120 vuotta Suomessa eri sosiaaliryhmien, tuloryhmien, taustojen, koulutusryhmien kesken. Se iso löytö Marttapuvusta minulla aikanaan on ollut se idea siitä, että siihen Marttapukuun ja liinaan päädyttiin, koska silloin se vaatetus ei sinällään myöskään paljastanut ihmisen taustaa niin paljon. Me kuulumme siis taustasta. Ja myös etnisestä taustasta, uskonnollisesta taustasta tai maantieteellisestä taustasta riippumatta yhteen ja toimimalla yhdessä.
me voimme rakentaa parempaa elämää tuleville sukupolville, toisillemme, sille paikalliselle yhteisölle, mutta myös itsellemme. Marttailu on myös henkisesti hyvin palkitsevaa. Se on ilon ja onnistumisen tekemistä samalla, kun teemme hyvää lähelle, lähiyhteisölle ja myös koko maailmalle. Kehotakin kaikkia teitä, jotka ette nyt vielä ole mukana Martoissa, kaivamaan sen lähimmän Martta-kontaktin ja liittymään mukaan ensin vaikka katselijaksi ja sitten tekijäksi. Ja luonnollisesti Marttojen kehitysyhteistyöhankkeen lahjoittajaksi ja ehkäpä jossakin vaiheessa myös aktiiviseksi toimijaksi. Oikein hyvää syksyn jatkoa ja talveodotusta teille kaikille. Ja luonnollisesti terveyttä ja hyvinvointia. Kiitos kannustavista sanoistasi, meidän Marttaliiton puheenjohtaja Sirpa Pietikäinen. Kun uusia avauksia tehdään, tarvitaan aina ihmisiä, teitä siellä, meitä täällä ja globaalisti. Tarvitaan ihmisiä, jotka oivaltavat, hoksaavat ja uskaltavat. Näemme seuraavaksi lyhyen videon, jolla puhuu muun muassa kaksi kansainvälisen työmme pioneeria, Marttojen kunniapuheenjohtaja Salme Holma ja ensimmäinen kansainvälisen toiminnan suunnittelijamme Marjetta Karttunen. Miten siis kaikki oikein aikoinaan alkoi? '77 oli Nairobissa, Keniassa, kansainvälinen naisten kongressi. Ja kun illalla sitten istuimme hotellihuoneessa, keskustelimme, minkälainen oli naisten asema ja minkälaisia olivat kodit. Ja yhtäkkiä meille tuli mieleen, että täällä eletään nyt vähän samaa vaihetta kuin Martta-järjestön aloittaessa. Hei, eikö Martat voisi tuoda tänne kehitysyhteistyötä, tuoda tänne kotitalousneuvontaa ja sillä tavalla kohentaa näiden kotien ja perheiden elintasoja. Ja siitä se alkoi. Kun tultiin Suomeen, totta kai ensimmäisenä kerrottiin innoissaan tämä näkemys, mikä meille siellä tuli. Se oli kuin välähdys taivaalta. Ja se sai myönteisen vastaanoton. Sitä ruvettiin kehittelemään ja muutamassa vuodessa oli projekti valmis. Äiti ja lapsi Keniassa. Martat oli ensimmäinen naisjärjestö Suomessa, jolla oli oma projekti. Marttojen työssä erityistä on se, että päästään kotien seinien sisäpuolelle. Se on tämä ruohonjuuritaso, joka ihan oikeasti on sitten sitä ruohonjuuritasoa. Että nähdään ne kodit, katsotaan ravitsemusta, hygieniaa, miten rahaa on käytetty. Kysyttiin kylien naisilta, missä haluat parannusta tai tietoa. Ja ketjukoulutusjärjestelmähän Martoilla on ollut aina. Ravitsemuspuolella niin aina aloitettiin odottavien ja imettävien äitien ja vauvojen ravitsemuksesta. Kaikille naisille on yhteistä se, että perheen hyvinvointi on tavoitteena. Hyvin usein naisilla on myöskin se, että tyttäret saavat koulutusta. Se oli hyvin päämäärätietoista. Marttojen mielestä hyvä arki kuuluu kaikille ja se kuuluu kaikille myös kehitysmaissa ja kehitysyhteistyössä. Sen vuoksi me ajatellaan ensimmäiseksi köyhiä tyttöjä ja naisia ja niitä, joilla on kaikkein vaikeinta. Esimerkiksi Malavissa koulutyttöjä maaseudulla tai Etiopian vammaisia naisia. Me ei osata tehdä yksin kaikkia asioita. Sen takia me tehdään paljon yhteistyötä afrikkalaisten naisjärjestöjen kanssa ja myös suomalaisten kumppaneiden kanssa. Ja opitaan lisää vaikka seksuaalioikeuksista tai vammaisten oikeuksista. Ja sillä tavalla meidän työstä tulee entistäkin parempaa. Mä olin Kamerunissa, mä silloin jo päätin, että tästähän mun pitää kertoa kotona Suomessa. Mä näin konkreettisesti, mitä me saadaan aikaan. Niin pienellä rahalla me saadaan isoja asioita aikaiseksi, ihmeitä. Myös hyvin itsekäs syy on se, että kun mä lähden pitämään näitä kansainvälisiä iltoja, se tuo mulle iloa, voimaa ja energiaa. Kansakunnathan ovat juuri niin hyvin ravittuja kuin sen kodit ovat. Mä en oikein tahdo ymmärtää, että tämä on saanut näin laajat mittasuhteet ja varmasti jatkuu. Mä oon hirvittävän iloinen tästä välähdyksestä. Tule mukaan kansainväliseen toimintaamme, työhön, jolla on merkitystä.
Mikä on tänään ja historiassa ollut kehitysyhteistyömme punainen lanka? Katse työssä on aina kääntynyt sekä kotiin että yhteiskuntaamme. Nyt, hyvät ystävät siellä webinaarissa ruutujen takana, ole hyvä Marttaliiton kansainvälisen toiminnan kehittämispäällikkö Terhi Lindqvist, hankkeidemme koordinaattori. Areena on sinun. Hyvät Martat, hyvät muut kuulijat, kiitos äskeisessä videossa esiintyneelle Salmelle ja Marjetalle. Kiitos myös Maija Riihijärvi-Samuel, kiitos Birgitta Bröckl, kiitos todella monet pioneerit, jotka ette näkyneet tässä, mutta joiden merkitys on ollut suunnaton. Martta-järjestöä ja meidän liikettä pidetään erittäin suomalaisena ilmiönä ja sitä me eittämättä ollaankin. Mutta meillä on ollut alusta saakka myös hyvin vahva globaali vastuupohja. Ei ole sattumaa, että me ollaan ensimmäisenä suomalaisena naisjärjestönä ryhdytty myös kehitysyhteistyöhön. Lusina Haagman sanoi vuonna 1902, on laajempi, isompi koti kuin perhekoti. Sen laajemman kodin nimi on kylä, pitäjä, kaupunki, yhteiskunta, isänmaa ja maailma. Ylipäätään, jos haluaa harmaaseen marraskuuhun sellaista syvällistä, yhteiskunnallista, inspiraatioluettavaa, kannattaa tutustua meidän Emäntälehden ensimmäisiin vuosikertoihin, koska siellä on aika uskomattomia naisia ja mahtavia tekstejä. Tässä voisi siteerata puutarhanhoidosta tai ravitsemuksesta monta juttua, mutta valitsin tähän toiseksi nyt Fanny Hultin, joka puhuu koulutuksesta ja tasa-arvosta seuraavasti. Meidän aikanamme on kansakouluja ympäri koko maamme, mutta paljon on naisia, jotka eivät käy kansakoulua. Äiti, lähetä lapsesi kouluun. Ja siinä vaiheessa, kun esiteltiin ehdotusta uudeksi avioliittolaiksi, Fanny kirjoitti Emäntälehdessä, naimisissa olevan naisen täytyy tulla miehensä vertaiseksi, ja hän ei saa olla alempana täysi-ikäisiä poikia ja tyttäriänsä. Joten kansainvälisiä on oltu alusta saakka. Toki Martta-järjestön perustaminen liittyy hyvin paljon suomalaiseen sen hetken poliittiseen tilanteeseen, mutta nämä naiset seurasivat maailman tapahtumia ja esimerkiksi naisten äänioikeusliikettä eri puolilla Eurooppaa ja maailmaa. Ja jo niin aikaisin kuin 1920- ja 30-luvulla niin Martat on päässeet Martta-yhdistyksen kautta kesäkursseille kouluttautumaan muihin Pohjoismaihin, mikä oli siinä vaiheessa täysin poikkeuksellista. Meidän varsinainen kehitysyhteistyö alkoi vuonna 1980 Keniassa Maendeleo- ja Vanavake-yhdistyksen kanssa. Tässä kuvassa koulutuspäällikkö Lea Muuja Narokin alueella kouluttamassa hyvästä ravitsemuksesta. Tässä maailmassa on todella paljon hyviä asioita, mitä voisimme tehdä, mutta meidän pitää valita, mihin me halutaan keskittyä, ja siksi me keskitytään siihen, mitä me teemme mielestämme parhaiten. Eli lähdetään liikkeelle aina hyvästä monipuolisesta ravitsemuksesta ja nimenomaan siitä paikallisesta ravitsemuksesta. Nostamme lähiruokaa kunniaan. Ja meidän metodit on hyvin perinteisiä, neuvontaa ja koulutusta, pienlainoja ja starttirahoja sellaisille naisille, jotka pääsee sitä kautta omaan liiketoimintaan kiinni. Uskotaan, että kotitaloustaidot on tärkeitä kodeissa, mutta niistä voi jalostaa erittäin hienosti elinkeinoja. Mikä meidän työstä tekee meidän ja kumppaniemme näköistä? Aina ensimmäisenä edistämme tyttöjen ja naisten oikeuksia, osallisuutta ja toimeentuloa. Me uskotaan, että sitä kautta voidaan vaikuttaa myönteisesti koko siihen kylään ja suurempaan alueeseen ja yhteiskuntaan, ihan niin kuin Lusina Haagman sanoi 119 vuotta sitten. Ja meille kotitalousneuvonta on keskeinen kehityksen väline. Tämä ehkä erottaa juuri Martta-järjestön monista muista erittäin hyvistä suomalaisista järjestöistä, jotka kehitysyhteistyöhankkeita on tehneet. Me halutaan aina huomioida kestävä kehitys ja sopeutua ilmastonmuutokseen. Tässä kuvassa on malavilaisia naisia, jotka laulavat uudella kasvitarhallaan. Meidän resursseilla on erityisen tärkeää luottaa aina niihin paikallisiin kumppaneihin ja heidän tekemiseensä. Sieltä löytyy se paras
osaaminen, kielitaito, kulttuurin tuntemus. Ja me voidaan olla sitten mukana kehittämässä sellaisia opetuksen malleja heidän kanssa yhdessä ja antaa siitä palautetta. Kamerunissa tällä hetkellä toimimme ASEFKA-nimisen kotitalousalan ammattilaisten järjestön kanssa. Etiopiassa hyvää yhteistyötä tehdään vammaisten naisten järjestön kanssa ja Malavissa edistetään nuorten seksuaalioikeuksia ja koulutusta. Ja näiden järjestöjen ensimmäiset kontaktit yleensä on syntyneet meidän kansainvälisten kattojärjestöjen kautta ja myös suomalaisten yhteistyökumppanien kautta ja joskus ihan sattumallakin on ollut osuutensa asiaan. Me ajatellaan, että kun tehdään yhdessä, niin silloin tehdään paremmin, koska mikään taho ei voi yksin osata kaikkea. Ja sen vuoksi me halutaan oppia sen tyyppistä kehitystä, jossa lähestytään niitä ongelmia monitahoisesti, tehdään yhteistyötä koko sen kyläyhteisön tai alueen kanssa ja ratkaistaan eri näkökulmista. Ja sen vuoksi meille on ollut tärkeää oppia esimerkiksi seksuaaliterveydestä ja oikeuksista, vammaisten naisten osallisuudesta ja heidän oikeuksistaan ja koulunkäynnistä ja hyvästä kouluilmapiiristä. Ihan muutamia mainitakseni. Tässä on näitä kumppaneita, joiden kanssa tällä hetkellä tehdään hyvää yhteistyötä. Mutta samalla tavalla me ollaan oltu ja me ollaan edelleen kiinnostuneita jakamaan tätä meidän osaamista. Eli meihin voi hyvin ottaa mielellään yhteyttä, jos on tämmöisiä yhteistyötoiveita ja ajatuksia. Sen lisäksi, mitä me tehdään siellä meidän hankemaissa kentällä niin sanotusti, niin hirveän tärkeää on se, mitä me tehdään Suomessa. Me toimitaan monilla alueilla, joita Suomessa ei tunneta kauhean hyvin. Sen vuoksi me halutaan kertoa kulttuurista ja koska meillä nyt on tämä meille rakas metodi ruoka, niin jakaa sitä ruokakulttuuria myös suomalaisiin keittiöihin. Ja meillä onkin vuosien varrella syntynyt tosi monta hienoa aineistoa, joita sitten on voitu käyttää Suomessa, Martta-yhdistyksissä, päiväkodeissa, kouluissa, erilaisissa tilaisuuksissa, ja jotka on pitkälti myös jaossa tuolla meidän nettisivuilla ihan kaikelle kansalle, jotka on kiinnostuneita. Me tuotetaan myös oppimateriaaleja Martta-yhdistyksiin. Viimeisimpänä on valmistunut esitys ilmastonmuutoksen vaikutuksista Suomessa ja Etiopiassa. Tässä yhteydessä mä haluan kiittää meidän kaikkia vapaaehtoisia, koska meidän työ perustuu vahvaan ammattilaisuuteen, nimenomaan kotitalousalan ja sitten tämmöisen kansainvälisen hankeyhteistyön ymmärrykseen ja ammattilaisuuteen, mutta me ei pystyttäisi tekemään tätä kaikkea ilman meidän vapaaehtoisia jäseniä. He on meidän tärkein varainhankinnan ja viestinnän verkosto, tiedätte itse keitä olette, ja meidän jäsenet on meidän tärkeimpiä tukijoita. Ja monilla jäsenmatkoilla on ehditty vierailla kodeissa ja oppia asioita ja juhlia yhdessä ja tanssia yhdessä. Ja sieltä löytyy aina sitten niitä uusia sanansaattajia tähän meidän työstä kertomiseen Suomessa. Lopetan tämän oman esitykseni muutamaan lainaukseen meidän varsinaisilta konkareilta ja osaajilta tuolta kentältä. Noeli Wandaugo Burkina Fasosta sanoo, Afrikassa perheet ovat suuria, kun naiset kertovat oppimastaan, tieto leviää. Kurssin lopussa muistutamme aina, jakakaa tieto, älkää pitäkö sitä itsellänne. Ja Mabel Moyot Zimbabwesta. Meidän projektien tarkoitus ei ole antaa naisille pikkupuuhasteltavaa, vaan tuottaa rahaa. Kirkossa käynti voi olla harrastus, peltotyö ei. Ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, Marie-Louise Wanchi, puheenjohtaja ASEFKA-järjestöstä Kamerunista. Naisen elämä on kuin auto. On opeteltava ajamaan itse, niin voi päättää, mihin suuntaan haluaa kääntyä. Ja tällä tiellä meinataan jatkaa vielä ainakin seuraavat 40 vuotta. Kiitos. Kiitos kehittämispäällikkömme Terhi Lindqvist. Pitkän linjan konkari myös hän. Kiitos työstäsi. Ja kunnia meni myös vapaaehtoisillemme, jotka todella olette tehneet arvokasta ja mittaamattoman tärkeää työtä tämänkin järjestön kehitysyhteistyön hyväksi. Mutta globaalia vastuuta ei kanneta ainoastaan kaukana täältä. Iso osa kestävän elämän ja globaalin vastuun teoista tehdään kotimaassa ja siitä meidät Martatkin tunnetaan. Olemme riippuvaisia toinen toisistamme ja valinnat, joita tehdään arjessa, vaikuttavat myös kauas. Myös kehityspolitiikkaa
ja siihen vaikutetaan tänä päivänä Suomessa. Tätä työtä kukaan ei kuitenkaan tee yksin. Vuosikymmenien varrella olemme olleet perustamassa erilaisia verkostoja ja toimimassa niissä Väestöliitossa, Reilussa kaupassa, kehitysyhteistyön palvelukeskus Kepassa, vain muutamia mainitakseni. Kepasta ja kehyksestä syntyi muutama vuosi sitten suomalaiset kehitysjärjestöt Fingo ry, ja siksi, hyvät ystävät, tänään on ilo kutsua johtaja Outi Hannula Fingosta kertomaan näkemyksesi Marttojen roolista suomalaisessa liikkeessä kohti reilumpaa maailmaa. Outi, ole hyvä. Kiitos ja kiva olla täällä tänään onnittelemassa Marttoja ja samalla ihan kiittämässä myös siitä työstä, mitä te olette tehneet yhteisessä liikkeessä tässä viimeisen, voi melkein sanoa 40 vuoden ajan. Nyt YK:n kestävän kehityksen tavoitteen, tämä Agenda 2030, niin voidaan tiivistää muutamaan semmoiseen keskeiseen ajatukseen. Globaalit ongelmat, ne on yhteisiä, ne on isoja, mutta ne koskee kaikkia ihmisiä eri puolilla maailmaa. Toisaalta nämä ongelmat myös kytkeytyvät toisiinsa. Et niitä ei voida ratkaista erikseen. Ei voida ratkaista erikseen ruoka-ongelmaa, erikseen naisten asemaan liittyviä ongelmia. Niitä ei myöskään voida ratkaista yksin, vaan me nimenomaan tarvitaan yhteistyötä, mikä on ollut päivän sana tässäkin tilaisuudessa. Ja yhteistyötä tarvitaan. Toisaalta ketään ei saa jättää kyydistä. Kaikkien pitää saada olla mukana. Ongelmat on globaaleja, mutta sitten toisaalta ne myöskin näyttäytyvät jokaiselle ihmiselle siinä omassa elämässä, omassa arjessa, vähän erilaisina. Ja tästä jotenkin näkisin, että nimenomaan tämmöisillä järjestöillä, niin kuin Martat, on aivan valtava rooli siinä, että kun meillä kaikilla on se haaste, että miten saada jokainen ihminen ymmärtämään globaalien isojen ongelmien suhde siihen omaan arkeensa, niin Marttojen viesti on siinä kyllä todella kuumaa kamaa. Kepa aikoinaan perustettiin 80-luvulla juuri sitä varten, että järjestöt voisivat tehdä hyvin yhteistyötä, erityisesti täällä kotimaassa, mutta aivan hyvin myös sitten kehitysyhteistyöhankkeissaan. Ja Martat on tosiaan olleet omalla tällä tärkeällä viestillään alusta asti siinä mukana. Siellä ensimmäiset 20 vuotta oli tällainen voimahenkilö Marjatta Karttunen, KV-toiminnan suunnittelija, ja sitten seuraavat 20 vuotta suurin piirtein tässä äsken esiintynyt Terhi Lindqvist. He ovat molemmat toimineet Kepaan tai nykyään Fingon hallituksessa, varapuheenjohtajanakin toimineet, ja sillä tavalla olleet rakentamassa sitä yhteistä liikettä, mikä on kyllä todella, todella, todella tärkeää. Martat oli mukana myös siinä Kepan alkuvaiheessa. Kepa oli silloin aika lailla, tehtiin tämmöistä kehitysjoukkotoimintaa, missä eri alojen asiantuntijoita koulutettiin ja lähetettiin kehitysmaihin toimivaan paikallisten järjestöjen tai viranomaisten kanssa niin kuin yhdessä oppien. Ja siinä sitten oli tämmöinen kuin Riitta Kipinoinen niminen kehitysmaajoukkolainen, joka sitten toimi Sambiassa ja siellä puutarha alalla, ja siitä tuli hyvää yhteistyötä ja jatkui tosiaan sinne 2000-luvun päätteeseen loppuun asti, jolloin tämä kehitysmaajoukkotoiminta sitten lakkautettiin. Mutta onneksi toiminta jatkui ja Martat on ollut tosi aktiivisesti mukana myös näissä erilaisissa yhteisissä esiintymisissä, tai millä järjestöt on Fingon tai aikaisemmin Kepan puitteissa kohdanneet kansalaisia ja vieneet viestiä tästä, että ne globaaleista ongelmista ja myöskin niistä arjen teoista, joilla voidaan näihin haasteihin vastata. Ja tässä niin kuin nämä Marttojen hyvät teemat, niin kuin tuossa jo Terhi mainitsikin, tavallaan tämä ruokakysymys, se on aivan jotenkin, se koskettaa jokaista niin konkreettisesti, että siinä pystytään hyvin tekemään niitä yhteyksiä. Toisaalta myöskin tämmöinen tekstiilikestävyys ja ylipäätään kulutuksen kestävyys on sellaisia teemoja, joista Martat tunnetaan. Ja tosiaan Martat on olleet mukana Maailmakylässä festivaalilla Helsingissä
ihmisenä vuosittain, mutta myöskin tuolla maakunnissa ympäri Suomea mahdollisuuksien toreilla, että nyt katsoin tuolta hiljattain viimeisimmillä toreilla, niin siellä on ainakin Kuopio, Kajaani, Savonlinna, Lappeenranta, Maarianhamina. Että tavallaan nämä paikalliset martat siellä on tulleet mukaan mahdollisuuksien toreille ja olleet siinä mukana yhdessä vahvasti viestimässä globaalista vastuusta muiden järjestöjen kanssa. Ja nyt sitten ihan hiljattain näytän vielä tällaisen yhden kuvan tästä Frame Voice Report-hankkeesta. Tämä on tämmöinen EU-rahoitteinen hanke, jota Fingo on koordinoitu tämän vuoden ajan vielä. Ja tässä sitten Uudenmaan martat tämän yhteydessä tekivät erittäin hienon kampanjan, jossa jotenkin niin kuin nimenomaan nivottiin yhteen se kehitysyhteistyö, mitä tehdään Etiopiassa ja mitä martat oli käyneet siellä tutkimassa ruokaturvaa ja etiopialaista ruokakulttuuria, toisaalta myös ilmastokysymyksiä ja sen vaikutusta ruokaturvaan. Ja siitä tehtiin sitten globaalikasvatusta tänne Suomeen kouluihin, ja siitä tuli todella menestyskonsepti. Et mä jotenkin tässä näkisin, minusta tämä on aivan semmoinen niin kuin mahtava esimerkki siitä, että miten se marttojen niin kuin vahva identiteetti, erittäin hyvä viesti ja semmoinen mukava, semmoinen hieno, luova, iloinen asenne johtaa siihen, että pystytään niin kuin tätä samaa viestiä eri järjestöille, mitä eri järjestöt tuottaa, mutta niin kuin vähän eri näkökulmasta, vähän eri kohderyhmille joka antaa ihmisille semmoisia niin kuin samaistumisen mahdollisuuksia. Ja se on todella tärkeää, koska siitä tulee just tällaista, mitä on kuullutkin tuolla tapahtumissa. Ai, martatkin on täällä. Semmoinen konteksti, missä martat ehkä perinteisesti ajatellaan just tähän suomalaiseen kotiin, arkeen liittyviin asioihin. Niin se, että martoillakin on tällainen globaali vastuun kysymys mielessään, niin se on tosi, tosi tärkeä, koska se asettaa meille sen kysymyksen, että kenelle tämä globaali vastuu kuuluu. Ja oikea vastaus on siitä tietenkin, että kaikille. Mutta kun se tulee yllättävissä kohdissa, niin se jotenkin uppoaa vähän eri tavalla taas, kun ei ole ihan niitä usual suspects-tyyppejä, jolta sen voi odottaa, vaikka sekin tietysti tärkeää. Mutta se yhdessä, se on se hieno asia, ja siitä tulee vahvuus ja moninaisuus. Ja mä vielä yhden asian haluan nostaa tähän, eli musta on jotenkin todella hienoa ollut myös se, että Marttaliitto on ollut mukana myös tässä niin kuin miten sitä sanoisi, poliittista vaikuttamista tai tavallaan, että kun se viesti kohdistuu paitsi kansalaisille, niin myös päättäjille. Martat on ollut siinä mukana ruoka-aikakampanja, joka oli tuossa 2000-luvun alkupuolella tai vuosituhannen vaihteessa. Kepa sen koordinoi, mutta siinä oli vahva tämmöinen ruokaturvateema, mutta myös muissa. Tämä on nyt näistä viimeisistä 2015 kehitysyhteistyömäärärahaleikkauksista tämä kuva. Martat oli sielläkin, olivat mukana. Ja tavallaan se viesti tulee myös poliittisten päättäjien suuntaan moninaisesti. Ja mä uskon, että sillä on niin kuin suuri merkitys sille uskottavuudelle, mitä tämä viesti saa aikaiseksi tai näissä päättäjissä. Päätän tähän ja sanon vaan, että parhaimmat onnittelut kaikille martoille sekä järjestäytyneen että jokaiselle yksityisesti. Ja kiitos, että on saanut olla täällä tänään. Suuret kiitokset Outi Hannula Fingo ry:stä. Kiitos näistä rohkaisevista ja ihanista yhteistyösanoista ja toivotaan, että yhteistyö jatkuu tästä pian. Vahvan tehtävä on tukea heikkoa, niin kuin tuossa meitä jokaista muistutettiin. Kaiken työn tuloksia ja vaikutuksia on kuitenkin arvioitava säännöllisesti. Näin varmistumme siitä, että teemme oikeita asioita oikeiden ihmisten kanssa. Meillä on ollut ilo ja kunnia saada Burkina Fasossa ja myös Kamerunissa hankkeitamme arvioimaan yksi Suomen parhaita kehitysmaiden ravitsemuksen asiantuntijoita, erikoistutkija Heli Kuusipalo Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta. Heli on myös Malawi-asiantuntija, kommentoinut yhteistyöhankettamme Malawissa erityisesti ravitsemuksen näkökulmasta. Kiitos Heli, kun pääset tänään kertomaan meille, mikä merkitys ravitsemusneuvonnalla on tänään kehitykselle, kehitysyhteistyölle. Ole hyvä, Heli.
Arvoisa ministeri, hyvät kuulijat. 30 vuotta sitten Malawissa oli 1,5 miljoonaa pakolaista Mosambikista, jotka pakenivat sisällissotaa kävelevällä tien yli naapurimaahan. Pakolaisen päivän ruoka-annos oli silloin 400 grammaa maissijauhoa, josta keitettiin puuro. Sitten siihen kuului ruokalusikallinen suolaa, 0,5 desilitraa öljyä ja kourallinen maapähkinöitä. Tämä riitti aika hyvin, koska ympäristöstä saatiin ostettua tai kasvatettua itse joitakin vihanneksia ja villivihanneksia, mutta sitten maailmalla tapahtui jotakin. Amerikassa maapähkinöiden hinta nousi, koska sato oli huono, ja se vaikutti siihen, että pakolaisten ruokakorista putosivat pois maapähkinät. Tämä puolestaan aiheutti pellagra-epidemian, joka on siis B-vitamiini puutossairaus, joka vaikuttaa monella tavoin yleiskuntoon ja terveyteen. No, mitä tehtiin? Malawissa sattui silloin onneksi olemaan maailman ruokaohjelman World Food Programmin johtajana ruotsalainen viisas mies, joka päätti, että tämä ongelma on ratkaistava paikallisesti, eikä siten, että tuodaan useista eri paikoista jotakin hätäapuruokaa. Päätettiin, että Malawista etsitään ne omat siellä tuotettavat ruoka-aineet, joista valmistetaan tällaista vitaminoitua ruokaa, jotta saadaan se pellagra häviämään ensisijaisesti ja muutenkin turvataan ruokaturva. Niinpä maailman ruokaohjelma palkkasi australialaisen lääkärin, joka oli töissä pakolaisleirillä, sekä minut vastavalmistuneen ravitsemustieteilijän Suomesta kehittämään puurovalmistetta, joka turvaisi, parantaisi tämän tilanteen. Noin 1,5 vuoden kehitystyön jälkeen päädyttiin tuotteeseen, joka nimettiin Likunipaalaksi. Mukana arvokkaassa kehitystyössä olivat malavilaiset kokeneet järjestöihmiset, jotka olivat aikaisemminkin hoitaneet ravitsemuspuutoksesta kärsiviä ihmisiä. Likunipaala on puurojauhe, joka on itse asiassa valmista vaikka sekoitettavaksi kylmään veteen, mutta tietenkin pakolaisleirille annettiin ohjeeksi, että se pitää keitettyyn veteen valmistaa. Eli mitä likunipaala sisältää? Siinä on maissijauhoa, siinä on soijajauhoa, joka on valmiiksi kypsennetty, eli sitä ei tarvitse enää keittää. Sitten siihen lisättiin sokeria ja erilaisia vitamiineja ja kivennäisaineita, jotta saatiin sellainen tasapainoinen kokonaisuus. Eli laskimme, että tämä 2 annosta puuroa päivässä antaa sopivasti energiaa aikuiselle, ja sillä saadaan myös täydennettyä nämä noin 80% päivän ravintoainetarpeet. Likunipaala on sitten ollut käytössä myös neuvoloissa. Ja mistä tämä lähti liikkeelle, niin yleensä kun järjestetään tällaisessa kriisitilanteessa isojen joukkojen ruokaturvaa, niin se ei saa olla paljon parempaa kuin mitä paikallisille voidaan tarjota. Ja niinpä samanaikaisesti, kun pakolaisille annettiin puurovalmistetta, niin myöskin Malawissa naisten ja lasten klinikoilla, jonne äidit tulivat hakemaan rokotuksia, niin siellä saatiin mukaan tällaista pusseissa tätä puurojauhetta annettavaksi perheen lapsille. Ja niin Likunipaala on alusta alkaen ollut sekä tämmöinen hätäapuun sopiva ruokavalmiste, mutta myöskin jatkuvaan käyttöön paikallisissa oloissa. Ja tänä päivänä Likunipaalasta tehdään kouluruokaa.
kouluruoka ja sen järjestäminen on iso ja oma juttunsa ja se tarvitsee paljon hyviä poliittisia päätöksiä, se tarvitsee erilaisia toimijoita sekä paikallisviranomaisia, jotka ottavat tästä huolehtiakseen, mutta ennen kaikkea tällaisen toimivan ruokailun järjestäminen tarvitsee onnistuakseen äitejä ja naisia, kuten Malawissa. Mä haluan kertoa teille tällaisen hyvän esimerkin siitä, että millä tavalla nyt tänä päivänä lähes puolet malawilaisista koululaisista saa joka päivä lämpimän aterian, joka on juuri tätä likunipaalapuuroa. Miten kouluruokailu järjestetään kaupungeissa ja kylissä maassa, jossa bruttokansantuote on aika alhainen? No, siihen tarvitaan niitä samoja konsteja kuin Suomessa oli 40-luvulla. Eli tarvitaan hyvät poliittiset päättäjät, jotka ovat hoksanneet, että lapset eivät opi mitään ilman että seis. Tarvitaan hyviä poliittisia... Itse asiassa voit jatkaakin tästä. Mä en pistä poikki tuota tiedostoa. Tarvitaan hyviä poliittisia päättäjiä, jotka tietävät, että jos ei ole ruokaa, niin oppi ei mene perille. Tai että lapset lähetetään tekemään töitä pellolle tai ansaitsemaan rahaa ruoanostoon. Ja silloin paras keino on tarjota, jos halutaan turvata koulussa käynti, on tarjota myös ruokaa koulussa. Malawissa on aika monta eri järjestöä, jotka ottivat asiakseen organisoida tällaista systemaattista kouluruokailua, mutta se ei olisi onnistunut, jos maahan ei olisi perustettu 20 vuotta sitten ravitsemusvirkamiestä suoraan hallituksen alle, joka Mary Shava nimeltään, häntä voi kiittää siitä, että ravitsemus on otettu koko kansan asiaksi sekä poliittisten päättäjien että myöskin opettajien, kyläpäälliköiden ja muiden kanssa tehtäväksi tärkeäksi yhteistyöksi. Ja jatkuu. Likunipaala on jäänyt Malawiin sen vuoksi, että se tuotetaan paikallisessa myllyssä, joka otti aikoinaan ison riskin ja lähti kehittämään tällaista tuotetta, jota ei aikaisemmin ollut missään maailmassa markkinoilla. Ja siksi myöskin, että tämä otettiin päättäjien toimesta asiaksi, että nyt kohennetaan lasten ravitsemusta. Ja kolmanneksi sen takia, että maassa on paljon järjestötoimintaa, jotka haluavat muuttaa asioita. Martathan toimii nykyään myöskin Malawissa, mutta taustalla siihen, miksi Marttojen työ jatkuu onnistuneena, liittyy se, että tämä likunipaalan jakelu kouluruokana aloitettiin yhteistyössä irlantilaisen katolisen järjestön Mary's Meal -ohjelman kanssa. Mary's Meal tarkoittaa sitä, että järjestö maksaa kouluille, ostaa kaikki keittoastiat ja auttaa keittiöiden rakentamisessa. Lisäksi Mary's Mealin kautta tulee jokaiselle koululaiselle oma ruoka-astia, josta hän saa syödä puurot. No mitä yhteisön sitten pitää tehdä? Kouluissa pitää olla järjestettynä ruokalatoimikunta, eli käytännössä se Malawissa on sitä, että olipa koulu sitten kaupungissa tai maaseudulla, koulun johtaja ja sitten vanhempain toimikunta yhdessä miettivät
keittiövuorot. Siellä ei ole palkattua keittiötä, vaan vanhemmat, oppilaiden vanhemmat, eli äidit yleensä ovat ne, jotka keittävät ruokaa vuoroviikkoina. Ja eräs suurperheen äiti kertoi, että hänellä käy 7 lasta koulua ja hän nauttii siitä, että hän näkee lastensa lähtevän kouluun ja hän voisi olla vaikka joka päivä keittämässä sitä ruokaa, jos tarvittaisiin, koska silloin hän tietää, että ainakin kerran päivässä lapsi saa vatsansa täyteen ja jaksaa käydä koulua. No, miten isät osallistuvat kouluruokailuun Malawissa? He rakentavat keittiöitä. Malawissa on tiilen tuotanto sillä tavalla vanhanaikaista, että tiilet rakennetaan hyvästä savesta ja kivestä ja ne kuivatetaan auringossa. Ja isät pitävät perinteisesti näitä tiilitalkoita ja näin monen tekijän yhteissummana syntyy tämä kouluruokailu. Eli nyt se, mihin halutaan seuraavaksi Malawissa siirtyä, on se, että valtiolta tulisi rahoitus tähän ja saataisiin kaikkiin kuntiin nyt levitettyä tämä kouluruoka, koska tällä hetkellä se on tosiaan järjestöjen varassa, jotka joutuvat siihen jonkin verran rahaa sijoittamaan. Mä uskon, että kouluruoka Malawissa tulee leviämään siten, että se kun on suunniteltukin ja nythän kun on tehty tutkimusta siitä, että miten paljon tämmöinen ateria päivässä muuttaa lasten sitoutumista kouluun, niin niissä kouluissa, joissa on saatu kouluruokaa vaikkapa 2 vuotta, niistä kouluista jopa 90% lapsista lähtee jatkamaan ala-asteelta yläasteelle. Tavallisestihan tässä vaiheessa koulunkäynti on lakannut ja lapset ovat menneet töihin tai pellolle. Myöskin korkeakouluopiskelijoiden määrä niistä kouluista, joissa kouluruoka on tarjottu, on huikeasti suurempi. Tämä tietenkin puhuttelee päättäjiä. Voin seuraavan asian aloittaa. Ja hetki. Nyt. Kaiken kaikkiaan, mitä siis tarvitaan onnistuneeseen ravitsemusneuvontaan afrikkalaisissa yhteisöissä, joissa olen vieraillut? Olen aika paljon päässyt vierailemaan sekä Länsi- että Itä-Afrikan erilaisissa kulttuureissa. Parhaiten tunnen Malawin, jossa olen ollut useita kertoja, useita vuosia töissä ja tämä tärkein asia, miten saadaan pysyvyys jollekin toiminnalle, niin se tulee paitsi tästä mainitusta viisaista päätöksistä ja ravitsemusvirkamiehestä siellä ylätasolla, mutta ennen kaikkea tällaista käytännön järjestelytoimintaa tarvitaan hyvin paljon. Tarvitaan niitä ihmisiä, jotka kulkevat siellä kentällä, kouluissa, käyvät vanhempainilloissa, tapaavat ihmisiä ja jaksavat kertoa siitä, että mitä kaikkea he voivat tehdä arjen parantamiseksi. Malawilaiset on erittäin innokkaita osallistumaan sellaiseen toimintaan, jossa puhalletaan yhteen hiileen ja millä tavalla näitä yhteistoimintailtoja pidetään, niin niissä on yleensä paljon laulua, naurua, musiikkia, yhdessäoloa ja yhteistä ruoanlaittoa. Eli esimerkiksi tällaiset
järjestöt, joissa olen saanut olla mukana. Pempero on yksi malavilaisten opettajien ja vanhempien perustama järjestö, jossa haluttiin auttaa naapureita, joiden perheistä oli joko huoltajat kuolleet tai sitten sairastuneet niin, että he eivät voineet pitää kovin hyvin lapsista huolta. Pempero perustettiin tukemaan tällaisia haavoittuvassa asemassa olevia lapsia ja nuoria sekä vanhuksia. Ja miten toiminta järjestettiin, niin Malavissa on yhteispeltoja, joissa järjestöt viljelevät eri tavoin, tarkoitan eri menetelmillä näitä ruokia. Pempero-järjestö on toiminut yhteistyössä suomalaisten organisaatioiden kanssa ja saanut myös rahoitusta ulkoministeriöltä siihen, että on järjestetty kylätoimikuntien kautta erilaisia aktiviteetteja, joilla parannetaan elinoloja kylissä ja kaupungin osissa. Elinolojen parantamisella tarkoitetaan sitä, että esimerkiksi keittiöpuutarhoissa viljellään erilaisia kasveja ja vuoroviljelyllä tuetaan maaperän paranemista sekä sitten kompostoimalla ja käyttämällä erilaisia muita orgaanisia kierrätysmenetelmiä päästään ihan erilaisiin tuloksiin, saadaan tuottoa tästä omasta viljelystä ja raha ei mene esimerkiksi pelkästään lannoitteiden ostamiseen. Pempero-järjestö on tehnyt yhteistyötä suomalaisen Crashin kanssa ja Martat on tässä myös mukana sillä tavalla, että Pemperon ja Crashin sekä Helsingin yliopiston yhteistyönä syntyneet neuvontavideot, jotka on käännetty paikallisille kielille, ovat lisänneet ihmisten tietämystä ravitsemuksesta ja hygieniasta. Tällaisissa pariminuuttisissa videoissa kerrotaan muun muassa sitä, että mitä raskaana olevan äidin kannattaa syödä. Näytetään ihan konkreettisesti sitä monipuolista lautasmallia, mitä ruokaa annetaan puolivuotiaalle lapselle äidinmaidon lisäksi ja miten pidetään huolta terveydestä ja puhtaudesta ja jos on vaikkapa raudan puutosta, niin mitä se tarkoittaa käytännössä, millaisia ruokia silloin pitäisi syödä. Näitä asioita on hirveän tärkeää kertoa, koska kaikkialla maailmassa ruokavaliot on viime aikoina yksipuolistuneet sen takia, että ihmiset ovat itse hyvin kaukana siitä, missä ruoka tuotetaan. Eli ei ole enää sellaista luontaista, monipuolista mallia. Kuitenkaan ihmisen ravitsemustarve ei ole muuttunut. Että me tarvitsemme edelleen lähes 100 erilaista ravintoainetta joka päivä. Ja ne eivät tule siitä, että meillä olisi ainoastaan yhtä pääruoka-ainetta ja siihen hiukan öljyä lisänä, vaan siihen tarvitaan monipuolisesti erilaisia kasvilisäkkeitä esimerkiksi tai sitten vaikkapa kananmunaa tai lihaa, mutta se on hyvin harvinaista muutenkin afrikkalaisessa yhteisössä. Lihaa syödään silloin, kun on syytä syödä lihaa, eli juhla, hautajais ja muissa tilanteissa, mutta arkiruoka kuutena päivänä viikossa on kyllä kasveihin, papuihin ja kasvislisäkkeisiin perustuvaa. Pemperon toiminta ruokaturvan lisäämiseksi on minusta hirveän hyvä esimerkki, koska se on
mä silloin aikoinaan sanoin, kun Pemperoa perustettiin näiden malavilaisten opettajien ja vanhempien kanssa, että tähän teidän toimintaan, mitä te haluatte tehdä, on olemassa hirveä hyvä malli minulla itselläni Suomesta. Se on Marttojen toiminta, jossa opastetaan uusiin viljelytapoihin, ruoanvalmistustapoihin, jossa huomioidaan koko perheen ruokaturva ja autetaan ja neuvotaan silloin, kun niitä neuvoja pyydetään. Ja minun käsittääkseni Marttoja ja Pemperoa yhdistää myös se, että on hirveän hauska toimia yhdessä ja tehdä asioita, jotka hyödyntävät koko perhettä. Toivotan Martoille ja Marttojen toiminnalle Afrikassa onnea ja menestystä, koska tämä on ihan hirveän tärkeää, miten te teette. Te lähdette kuuntelemalla ihmisiä paikallistasolla ja järjestämällä niitä yhteisiä tilaisuuksia. Ja toisaalta siellä pitää aina olla taustalla myös sitä päättäjäpuolta, joille selitetään tämän toiminnan vaikutuksia. Eli toivotan omasta puolestani yhteisiä hyviä ruokahetkiä ja menestystä tässä toiminnassa, jota parempaa en voi kuvitella. Ja onnea myös minusta tämä maailman ruokaohjelman saama rauhan Nobel-palkinto voitaisiin jakaa kaikkien järjestöjen kesken, jotka tekevät tällä tavalla sydämellä toimintaa. Ja minusta ruoka edistää rauhaa kaikin tavoin. Kiitos. Iso kiitos erikoistutkija Heli Kuusipalo Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta. Kiitos yhteistyöstä. Ruokapatojen äärelle on kokoonnuttu 40 vuoden ajan sekä hankkeissamme että kotimaassa. Olemme laajentaneet myös omaa osaamistamme afrikkalaisten keittiöiden äärellä. Katsotaan nyt lyhyt hetki tuosta meidän tämän syksyisestä Annos Afrikkaa kotitalousneuvontamme hetkestä. Martat ovat tehneet 40 vuotta kehitysyhteistyötä Afrikan maissa. Sen myötä olemme koonneet Annos Afrikkaa reseptivihkosen. Reseptivihkossa kerromme koko makumatkan Afrikan halki. Sieltä löydät kivoja makupareja, tuttuja ja vähän tulisempiakin. Jokaisesta kohdemaasta on omat reseptit ja kerromme myös, minkälaista kehitysyhteistyötä olemme tehneet naisten kanssa. Kerromme naisten asemasta ja siitä, miten naisten taloutta, koulutusta ja opetusta on viety eteenpäin. Monet ovat saaneet myös kotitaloustaidoista elinkeinon. Opetamme tytöille ja äideille kotitaloustaitoja. Kun kotitaloustaidot kohenevat ja ravitsemus paranee, alkaa voida perhe ja yhteiskunta paremmin. Olemme saaneet paljon aikaiseksi näiden 4 vuosikymmenen aikana. Paljon on oppia tullut myös tänne Suomeen. Täällä Martoissa me teemme erilaisia ruokakursseja, joissa opetetaan afrikkalaista ruokakulttuuria, tapoja ja tuomme tietoa kehitysyhteistyöstä. Merkittävä rooli on myös meidän vapaaehtoisilla kansainvälisillä Martoilla. He ovat käyneet kursseillamme ja vievät tietoja ja taitoja eteenpäin. Kehitysyhteistyö on yksi tärkeä meidän neuvonnan muoto. Tulemme jatkamaan sitä ja nyt meillä jokaisella on mahdollisuus osallistua tähän tekemällä ja valmistamalla kotona Annos Afrikkaa ruokia ja tukemalla naisten ja tyttöjen toimintaa Afrikassa. Tällä hetkellä Martat tekevät kehitysyhteistyötä Länsi-Afrikassa, Kamerunissa sekä Itä-Afrikassa, Malavissa ja Etiopiassa. Nyt päästään kokkailemaan malavilaista ruokaa. Olen valinnut teille tämmöistä vähän juhlaruokaa, eli meillä on mangokanaa ja sen kanssa perinteistä maissipuuroa. Tuo mangokana on tosi herkullista, siihen tehdään marinaadi ja sitten lopuksi laitetaan sinne noita auringonvärisiä mangoja ja vähän pähkinää höysteeksi. Maissipuuro on samalla myös se ruokailuväline. Syödään usein siis käsin ja tuosta
maissipuurosta sitten pyöritellään pallo ja sillä pallolla otetaan sitten höysteeksi kanakastiketta. Aika kivoja makuyhdistelmiä, kannattaa kokeilla. Siinä meille kaikille herkullinen mangokanan ohje vaikka tähän iltaan. Kokatkaa läheisillenne koronasta huolimatta. Marttojen työtä Suomessa tai Suomen rajojen ulkopuolella ei oikein voi kuvitellakaan ilman tätä ruoan valmistusta, josta äsken näimme hienon pätkän. Useimmiten kansainvälisessä työssämme ravitsemusneuvontaa tekevät paikalliset osaajat, joilla on kielen ja kulttuurin tuntemus. Joissain tapauksissa olemme olleet itse mukana ja pilotoimassa kurssitoimintaa. Nyt, hyvät ystävät, ilo ja kunnia saada tänne palvelu- ja markkinointijohtajamme Marja-Helena Salonen, joka on vetänyt ravitsemuksen ja ruoan valmistuksen pilottikursseja ja muun muassa vammaisten naisten järjestössä Addis Abebassa. Tervetuloa, Marja-Helena. Hyvästä arjesta parempi maailma sopii hyvin myös kehitysyhteistyömme tavoitteeksi. Kotitalousneuvonnan tehtävä on tukea naisten ja perheiden hyvää arkea. Kun yksilö ja perhe voi hyvin, koko yhteiskunta voi paremmin. Teemme muutosta arkisilla asioilla kohti parempaa tulevaisuutta. Kotitalousneuvonnan periaatteet ovat pitkälti samat kuin meillä täällä Suomessa vuosisadan alussa. Kotitarveviljely, hyvä hygienia, tuloja kotitalousneuvonnalla ja kotitalousneuvonnan tuotteilla sekä ruoka- ja ravitsemusturvan vahvistaminen. Miten sitten toteutamme tätä kotitalousneuvontaa käytännössä? Tällä hetkellä yksi kehitysyhteistyökohteistamme on Etiopiassa. Täällä kohderyhmänä ovat vammaiset naiset. Ryhmässä on kuulovammaisia, näkövammaisia ja liikuntavammaisia naisia. Ryhmä muodostuu siis eri vammaryhmistä ja kaikki ovat tervetulleita toimintaan mukaan. Näillä naisilla ei ole aikaisempaa koulutusta ja välttämättä kotitaloustaitoja ei ole harjaannutettu kotonakaan. Ryhmätoiminnalla on siis erittäin suuri merkitys tässä toiminnassamme. Naiset pääsevät kokoontumaan ja vahvistavat sosiaalisia taitoja. Arjen taidot kasvavat, ruoanvalmistustaidot ja kodinhoitotaidot. Ravitsemustietoisuus lisääntyy. Arvostus etiopialaiseen, eli siihen kotimaiseen ruokaan ja ruokakulttuuriin.
tiedetään, että ruoka on hyvää ja ravitsevaa. Mutta ennen kaikkea vahvistuu usko itseen, omaan osaamiseen ja omiin mahdollisuuksiin. Tämä antaa voimia siihen, että tytöt ja naiset uskaltautuvat hakeutua joko koulutukseen tai ammattiin. Toteutamme neuvontaa hyvin käytännönläheisesti. Paikallinen kumppani on hankkinut tilat ja koonnut ryhmät. Ja yhdessä sitten tämän kumppanin kanssa hankimme kotitalousvälineitä, ruoanvalmistusvälineitä ja laitteita, jotta voidaan toimia. Yhdessä teemme näitä asioita ja viemme eteenpäin, suunnittelemme ja toteutamme materiaalia. Materiaalin pitää olla hyvin selkokielistä. Sen pitää olla kuvallista, jotta nekin naiset, jotka eivät osaa lukea tai pysty näkemään asioita, voivat sitten yhdessä mennä eteenpäin ja kommunikoida toinen toiselleen. Näiden aineistojen avulla myös naiset pystyvät toteuttamaan vertaisryhmätoimintaa. Marttojen tehtävä on ollut viedä kotitalousneuvontaa ketjukoulutuksen avulla eteenpäin. Koulutamme siis naiset, jotka edelleen kouluttavat toisiaan eteenpäin. Näillä keinoilla pystymme juurruttamaan toimintaa ja innostamaan onnistumiseen. Halu lähtee naisista. He itse päättävät, minkälaisia asioita haluavat tehdä ja viedä neuvonnallaan. Tämä toiminta ei vaadi suuria resursseja, mutta sen merkitys on todella suuri. Kantava voima on naisten voimaannuttamisella ja osaamisen vahvistamisella. Haluamme vahvistaa naisten tulojen saantia, kasvua ja koko perheen ruokaturvaa. Näin yhteiskunta ja perhe voi sitten paremmin. Teemme siis yhdessä näiden naisten kanssa pieniä tekoja, joilla on todella suuri merkitys tulevaisuuteen. Hyvä arki kuuluu kaikille. Lämmin kiitos Marja-Helena Salonen kehittämisasioissa Afrikassa jo pitkään myös tätä työtä tehnyt. Hyvät ystävät, kiitos, että olette mukana seuraamassa Marttaliiton juhlaseminaaria Martat Afrikassa 40 vuotta. Ja nyt menemme ohjelmassa eteenpäin. Seksuaalioikeudet liittyvät lähes kaikkeen arkiseen elämäämme. Naisen oikeus määritellä lapsilukunsa, solmia parisuhteensa, osallistua työelämään, elää vapaana väkivallan pelosta ja monet muut tärkeimmät asiat elämässämme edellyttävät sitä, että seksuaalioikeudet toteutuvat. Olemme hyvin iloisia siitä, että Suomen johtava asiantuntija Väestöliitto on halunnut tehdä yhteistyötä kanssamme näissä kansainvälisissä hankkeissa Malavissa ja Kamerunissa. Näin meidän kaikkien osaaminen kasvaa, siihen uskomme. Ja tänään iltapäivällä tervetuloa katsomaan ja kertomaan lisää tästä yhteistyöstä Väestöliiton kansainvälisen yksikön johtaja Elina Korhonen, ole hyvä. Kiitos ja on suuri kunnia olla täällä juhlistamassa Marttojen 40-vuotista taivalta kehitysyhteistyön parissa. Me ollaan Väestöliitossa, eli Väestöliitto on toinen perinteinen suomalainen järjestö. Yhteistyö Marttojen kanssa on meillä ollut saumatonta, me ollaan opittu toisiltamme. Ja me ollaan ihailtu sitä rohkeutta, millä Martat on tarttuneet myös tähän hyvinkin sensitiiviseen aiheeseen, mitä seksuaalioikeudet on. Mä nopeasti sanon, mitä mä tarkoitan seksuaalioikeuksilla, koska tämä sana ei ole monille ehkä kauhean tuttu. Seksuaalisuus on hirveän herkkä asia ja siitä on monien vaikea puhua. Silti se on asia, mikä koskee kaikkia meitä ihmisiä. Se on asia, jos seksuaalioikeudet ei toteutu, eli ihmisen oikeus omaan kehoon, itsemääräämisoikeus, oikeus koskemattomuuteen,
Oikeus käyttää ehkäisyä ja päättää omasta lapsiluvustaan tai oikeus saada oikeaa tietoa siitä, että mitä mun keholle ja tunteille tapahtuu, se vaikuttaa koko ihmisen tulevaisuuteen ja sitä kautta koko maailman tulevaisuuteen. Itse mä ajattelen niin, että jos seksuaalioikeudet ei jonkun ihmisen osalta toteudu, niin ei muutkaan ihmisoikeudet oikein voi toteutua, koska kyse on niin kokonaisvaltaisesta asiasta, joka vaikuttaa itsetuntoon ja tulevaisuuteen, mahdollisuuksiin kouluttautua, mahdollisuuksiin osallistua työelämään, yhteiskunnan toimintaan. Kyse on myös siitä, että jokaisen ihmisen pitää saada elää ilman väkivaltaa ja syrjintää. Nyt me tiedetään, että joka kolmas nainen elämänsä aikana kohtaa jonkinnäköistä väkivaltaa kumppaninsa tai jonkun muun taholta, ja tämä on aivan liian paljon. Ja tämäkin on työ, mihin Marttaliitto on lähtenyt Väestöliiton mukana puuttumaan, tekemään muutosta maailmaan. Ja se on korvaamattoman arvokasta jokaiselle niille naiselle ja tytölle, ketä me ollaan pystytty osaltamme auttamaan ja kenen vieressä kulkemaan. Valitettavasti seksuaalioikeudet ei ole ihmisoikeuksien alasta se helpoin. Jo ennen koronakriisiä ne olivat jäljessä monista tällaisista tavoitteista, mitä maailman johtajat ovat tehneet. YK:n kestävän kehityksen tavoitteista esimerkiksi äitiyskuolleisuus ei olla saatu sitä laskemaan sille tasolle, kun sen pitäisi olla vielä tänäkään päivänä, vaikka me tiedetään kaikki keinot, miten äitiyskuolleisuutta ehkäistään. Suomi on siitä hyvä esimerkki. Täälläkin on kuollut paljon äitejä synnytykseen raskauden aikaisiin komplikaatioihin ennen kuin me saatiin upea neuvolajärjestelmä ja terveydenhoitoa kehitettyä. Kuitenkin korona on ollut hyvin, hyvin vaikea asia tälle ihmisoikeuksien alalle. Koska kehitystä kuitenkin sitä ennen tapahtui, esimerkiksi äitiyskuolleisuutta saatiin laskemaan 44% vuodesta 1994, joka on tosi paljon, melkein puolet kaikista niistä turhista kuolemista. Mutta koronakriisi on aiheuttanut sen, että äitiyskuolleisuus on lähtenyt jyrkkään nousuun monissa maissa, missä terveydenhuolto ei pysty kantamaan sekä koronakriisin aiheuttamaa painetta että äitiysterveydenhoitoa. Se vaikuttaa monilla muillakin tavoilla naisten ja tyttöjen ja nuorten ja kaikkien ihmisten oikeuksiin. Esimerkiksi UNFPA eli YK:n väestörahasto arvioi, että tyttöjä naitetaan enemmän alaikäisenä kuin ennen. Ja mulla oli täällä jotain lukuja muistaakseni, etin niitä tähän. Tästä ei löytynytkään tarkkaa lukua, mutta niitä tyttöjä alaikäisten, joita tällä hetkellä noin 30 000 alaikäistä tyttöä joutuu naimisiin joka päivä. Ja tämä luku tulee kanssa räjähtämään käsiin, koska näitä ohjelmia, jotka ehkäisee haitallisia perinnäistapoja, mikä lapsiavioliitot on, niin niitä ollaan jouduttu lopettamaan koronan takia. Ja samalla kun korona on lisännyt myös tämmöistä taloudellista epävarmuutta ja aiheuttanut pelkoa monissa perheissä ja yhteisöissä, tämmöinen pelko, epävarmuus, taloudelliset kriisit lisää aina lapsiavioliittoja. Eli tämä vaikuttaa, koronapandemia on vaikuttanut seksuaalioikeuksiin paljon ja on vaikuttamassa vielä enemmän. Koronapandemia ei ole ohi. Meidän työtä tarvitaan enemmän kuin koskaan. Lisäksi ehkäisyn saatavuus on monin tavoin heikentynyt koronan aikana. Nytkin, jos ajatellaan WHO, eli maailman terveysjärjestön tilastoja, niin melkein puolet raskauksista maailmassa on suunnittelemattomia, joka tarkoittaa sitä, että naisella ei ollut varaa tai mahdollisuutta käyttää modernia ehkäisyä. Toki lapsi voi olla toivottu, mutta usein näitä toivottujakin lapsia voi tulla niin paljon, että vaikka koulutus on vaikea järjestää kaikille. YK:n väestörahasto UNFPA arvioi, että ensimmäisen puolen vuoden aikana, tämän pandemian aikana, on tullut ainakin 7 miljoonaa suunnittelematonta raskautta lisää kehittyvissä maissa. Yksi
Suuri asia, mikä on tänään ajankohtaisempi taas kuin koskaan, on Yhdysvaltojen tilanne. Siellä käydään tänään presidentin vaalitaistoa ja me emme tiedä vielä tulosta tarkasti. Trumpin hallinto on johtanut Vatikaanin kanssa tällaista hyvin konservatiivis-kristillistä liikettä, joka on osittain halvaannuttanut esimerkiksi YK-toiminnan. Tämä liike vastustaa naisten oikeuksia ja seksuaali- ja lisääntymisterveyttä ja oikeuksia ajatellen, että kaikki tämmöiset asiat pitäisi sopia uskonnollisten perusteiden kautta ja ne kuuluu jokaisen maan omaan tämmöiseen perinnäiskulttuuriin. Eli kansainvälisillä sopimuksilla ei saisi solmia tämmöisiä sopimuksia vaikka siitä, että seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen oikeudet toteutuisi tai että ehkäisy kuuluu kaikille, vaan nämä kuuluisivat tämmöiseen niin kuin maan omaan päätäntävaltaan, että ne ei olisikaan tämmöisiä jakamattomia kaikille kuuluvia ihmisoikeuksia. Suomi ja monet muut tämmöiset edistykselliset maat, me ollaan taisteltu joka puolella YK:ssa, EU:n sisällä tätä konservatiivista liikettä vastaan, mutta paljon on töitä tehtävänä ja tämä valinta, kuka tuleekaan nyt Yhdysvaltain presidentiksi, tulee vaikuttamaan paljon ilmapiiriin ja globaaliin politiikkaan. Ja valitettavasti, jos valinta on presidentti Trump, niin tämä kehitys ei tule olemaan positiivista. Eli yhteistyötä, marttojen työtä tarvitaan enemmän kuin koskaan seksuaalioikeuksien puolustajana. Me ollaan Väestöliitossa seksuaalioikeuksien asiantuntijoita ja me ollaan tehty Malavissa pitkän aikaa jo kehitysyhteistyötä. Me saatiin Martat mukaan tukemaan meidän työtä vuonna 2017. Ja tämä työ on ollut sellaista, mistä me ollaan itse opittu Väestöliittona paljon. Tämä työ on myös antanut meille aivan uudenlaisia mahdollisuuksia. Perinteinen Martta-järjestö on antanut meille sellaisia resursseja ja ajatusmalleja, mitä me ei ehkä osattu Väestöliittona ajatella. Nyt me ollaan suunnittelemassa esimerkiksi yhteistyötä myös Suomessa, että me voitaisiin kertoa myös Marttojen laajalle vapaaehtoisjoukoille seksuaalioikeuksien tärkeydestä. Ja mitäs me tehdään Malavissa? Malawi on täällä jo mainittu monta kertaa ja sanon siitä muutaman sanan, koska Malawi on esimerkiksi mulle henkilökohtaisesti vaikuttanut mun ajatuksiin paljon siitä, mitä on onnistunut yhteisöperustainen kehitysyhteistyö. Malawissa meidän kumppanina on semmoinen nuorisojärjestö kuin Jese, joka on aivan loistava kumppani. Meidän periaate on se, että me emme lähetä suomalaisia työntekijöitä kehitysmaihin, koska meillä on kollegoita näissä maissa jo valmiiksi, jotka tuntee kulttuurin, tietää yhteisön, osaa kielen. Me voidaan tarjota yhteistyömahdollisuuksia, kertoa siitä, minkälaista oli Suomella, kun me sitten 100 vuotta sitten oltiin köyhä sisällissodasta toipuva maa, maatalousvaltainen, ja miten me ollaan kehitetty yhdeksi maaksi, missä on oikeastaan ei ole lainkaan vaikka äitiyskuolemia, missä kokonaisvaltainen seksuaalikasvatus on kaikkien nuorien saatavilla. Malawi on hyvin köyhä maa. Naisten ja tyttöjen asema on hyvin vaikea siellä. Monissa maissa, monissa kehitysmaissa, kehittyvissä maissa ja monissa itse asiassa oikeastaan joka puolella maailmaa seksuaalisuus on asia, mistä on vaikea puhua. Ja sen takia ihmisten on ehkä vaikea saada tietoa myös asioista, jotka vaikuttaa niin oleellisesti heihin ihmisinä, yksilöinä, heidän perheisiinsä, tulevaisuuteensa. Näin on myös Malawissa. Siellä ei kokonaisvaltaista seksuaalikasvatusta ole kovin paljon tarjolla nuorille. Myös naisiin ja tyttöihin kohdistuva väkivalta on aivan liian yleistä. Malawissa me ollaan toteutettu yhteishanketta tämän Jesen kanssa. Mukana on myös Mannerheimin lastensuojeluliitto, kolmas perinteinen suomalainen järjestö. Me ollaan yhdessä nelistään edistetty tyttöjen koulunkäyntiä. Mitä Marttaliitto on meille antanut tähän on se ymmärrys, että me tarvitaan myös tyttöjen äitejä ja koko yhteisöä tähän työhön mukaan. Me tarvitaan sitä, että
äideillä on mahdollisuus tienata omaa rahaa. Että he ymmärtävät ravinnon päälle. Me ollaan itse Väestöliittona tarjottu seksuaalikasvatusmalleja, MLL:n kanssa turvallisen koulun malleja ja erilaisia malleja, miten vertaistukiryhmät, vaikka nuoret äidit, pystyvät keskustelemaan ja jakamaan tietoa keskenään, jos heidän koulunkäyntinsä on keskeytynyt varhaisen raskauden takia. Mutta Marttojen avulla me ollaan pystytty voimauttamaan tämmöisiä koko yhteisöä aivan eri tavalla. Me ollaan Marttojen avulla luotu ja Marttojen kanssa naisten toimeentuloryhmiä, jotka on ollut niin menestyksekkäitä, että jotkut naiset miettii siellä jo omien osuuskuntien perustamista. Ja nämä toimeentuloryhmät ovat olleet sellaisia, että niissä ansaittua rahaa on käytetty nimenomaan tyttärien koulutukseen. Malavissa valitettavasti poikien koulutus menee usein tyttöjen koulutuksen edelle. Ja jos ei ole rahaa esimerkiksi koulupukuihin tai lasten pitää kanssa lähteä tienaamaan perheelle elantoa, niin se on tarkoittanut sitä, että tytöt on joutuneet usein pois koulusta. Tässä yksi kuva tämmöisestä tyttöjen seminaareista, mitä me järjestettiin kanssa. Mikä upea voima on, kun antaa ihmiselle äänen ja kertoo, että se, mitä sinä haluat, mitä sinä tarvitset, on arvokasta. Sinä olet arvokas. Sun mielipiteellä on ihan yhtä paljon merkitystä kuin kenen tahansa muun mielipiteellä. Ja sulla, juuri sinulla on mahdollisuus muuttaa tämä yhteiskunta sellaiseksi, jossa haluat omien lapsiesi kasvavan. Näissä naisten ja tyttöjen seminaareissa on usein myös ollut roolimalleja, jotka on hirveän tärkeitä tytöille, jotka on lähinnä nähneet maaseudulla ehkä kotiäitejä ja äitejä, joilla ei ole välttämättä ollut niitä omia tulonlähteitä samalla tavalla. Sinne on marssitettu poliisinaisia ja päättäjänaisia antamaan tämmöistä inspiraatiota tytöille ja kertomaan, että teistä voi tulla mitä tahansa, jos te pysytte koulussa ja me tehdään kaikkemme, että se olisi mahdollista. Tämä hankekausi on tulossa nyt loppuun tämän vuoden lopussa ja me ollaan juteltu meidän paikallisen järjestökumppanimme ja hyvien kollegoidemme kanssa siitä, että mitä me nyt tehdään, mitä me tarvitaan lisää ja yksi asia, mihin me ollaan kiinnitetty tosi paljon huomiota, on se, että nämä tytöt kohtaa valtavasti väkivaltaa. Mä juttelin Malavissa viime vuonna yhden koululaistytön kanssa, joka sanoi, että opettaja oli kiristänyt häntä seksillä. Että jos hän anna seksiä, niin minä en anna sinulle arvosanaa. Ja tämmöisiä tarinoita on aivan liikaa. Tytöt joutuu kohtaamaan myös väkivaltaa koulumatkoilla. Ja toki kotiyhteisöissään myös. Ja väkivaltaa ei ehkä nähdä niin järkyttävänä ja ihmisoikeuksia ja ihmisyyttä rikkovana asiana malavilaisessa kulttuurissa, kun se kohdistuu naisiin ja tyttöihin. Niinpä me päätettiin, että tämä uusi hankekausi keskittyy tähän väkivaltaan puuttumiseen. Me emme voi ajatella, että se on tyttöjen omalla vastuulla välttyä raiskauksilta ja väkivallalta. Se on liikaa, jos asut semmoisessa ympäristössä, missä olet jatkuvassa uhassa ja sulle sanotaan, että silti sun pitää käydä koulua, silti sun pitää menestyä, se on sinusta kiinni, jos sä joudut pelkäämään vaikka raiskausta joka päivä. Meidän kumppaniemme kanssa me siis seuraavat 4 vuotta ulkoministeriön rahoituksella, Marttojen vahvalla tuella, ollaan kehittämässä uutta mallia, missä pojat ja miehet ovat aktiivisina toimijoina tukemassa toisenlaista kulttuuria, ajamassa naisten ja tyttöjen oikeuksia niin, että he voivat toteuttaa omat unelmansa ja kehittää yhteiskuntiaan. Meillä jatkuu toki, koska se on ollut niin menestyksekästä tämä Marttojen lanseeraama ja meille opettama malli siitä, että miten me saadaan naisten tyttöjen äidit tienaamaan rahaa, koska se on myös esimerkki näille tytöille ja se mahdollistaa monen koulun käynnin. Samalla myös kyläyhteisöä koulutetaan ja tehdään vahvaa vaikuttamistyötä sen eteen, että naiset ja tytöt ei joutuisi kohtaamaan väkivaltaa ja että heidän äänensä kuuluisi joka puolella.
Ja mä haluan tähän väliin sanoa vielä sen, että Martat, jotka tekee niin valtavasti vapaaehtoistyötä, on yksi esimerkkimuoto siitä, miten äänensä voi saada kuuluviin ja miten oma arvomaailma ja omat ajatukset on tärkeitä. Te olette upeita roolimalleja kaikkialla maailmassa. Ja mitä yhteistyö on antanut Väestöliitolle? Sen sanoinkin jo tässä aikaisemmin, että ilman Marttojen vahvaa asiantuntijuutta me ei oltaisi saavutettu kaikkia niitä asioita, mitä me nyt ollaan. Me ei oltaisi opittu ravinnosta, me ei oltaisi opittu naisten ja äitien voimaannuttamisesta yhtä paljon. Kokemus on ollut niin hyvä, että me ollaan päästy myös Marttojen Kamerun hankkeeseen antamaan seksuaalikasvatusta kotitalousopettajille. Sekin on teema, että naiset ja itse asiassa kaikki maailman ihmiset haluavat tietää seksuaalisuudesta, haluavat tietää, mitä oikeuksia heillä on, mitä tarkoittaa itsemääräämisoikeus, miten ehkäisen raskauksia, joita en halua. Seksuaalisuus kuuluu ihmisyyteen, se kuuluu meihin kaikkiin. Ja tämä on ollut myös meille hyvin antoisaa yhteistyötä Kamerunissa. Mä toivotan vielä lämpimästi onnea Marttojen 40-vuotiselle taipaleelle kehitysyhteistyön parissa ja 121-vuotiselle taipaleelle suomalaisen yhteiskunnan kehittäjänä. Ja toivon, että meidän yhteistyömme tulee jatkumaan vielä pitkään. Kiitos. Suuret kiitokset Väestöliiton kehitysyhteistyön ja kansainvälisen yksikön johtaja Elina Korhonen näistä yhteistyökannustuksista ja myös tämä työ tyttöjen ja naisten oikeuksien, osallisuuden, toimeentulon, ihmisoikeuksien ja seksuaalioikeuksien puolesta jatkuu ja siihen me tarvitsemme teitä kaikkia Martat ja asiantuntijat, jotka yhdessä voimme tehdä maailmasta paremman niin, että tyttöjen ja naisten ääni kuuluu. Vuonna 2014 Kynnys ry:n silloinen toiminnanjohtaja Kalle Könkkölä otti yhteyttä Marttoihin ja ehdotti meille yhteistyötä. Tästä alkoi tutustuminen etiopialaisten vammaisten naisten järjestöön, EDFNAan, ja tämä tutustuminen on vaikuttanut myös kotimaan työhömme ja siihen, miten ajattelemme nykyään saavutettavuudesta. Kiitos siis tästä tärkeästä yhteistyökutsustasi, aloitteestasi, Kalle. Kynnys ry:n hankekoordinaattori tänä iltapäivänä kanssamme Veera Pensala ja sinun puheenvuoro teemana vammaisten naisten oikeudet ja osallistuminen. Lämpimästi tervetuloa Veera Pensala. Hyvät Martat, hyvät kuulijat. Tuon teille terveisiä ihmisoikeus- ja vammaisjärjestö Kynnys ry:ltä ja kovasti onnittelemme Marttoja 40 vuoden Afrikka-työstä. Kerron kohta, millaista työtä me ollaan Marttojen kanssa tehty yhdessä Etiopiassa, mutta muutama sana ensin siitä, miksi me toimimme Etiopiassa. Etiopia kuuluu edelleen maailman köyhimpiin valtioihin ja meidän Suomen kehitysyhteistyön tavoitteena on köyhyyden vähentäminen, niin sitä työtä riittää vielä Afrikassa ja Etiopiassa. Etiopiassa on tällä hetkellä noin 100 miljoonaa asukasta, ja heistä lähes viidesosa on vammaisia ihmisiä. Köyhyys ja vammaisuus kulkee pitkälti käsi kädessä. Köyhyys aiheuttaa vammaisuutta ja vammaisuus köyhyyttä. Sen lisäksi meille on tärkeitä naisten oikeudet, sekä Suomen kehitysyhteistyöpolitiikassa että myöskin Kynnyksen ja Marttojen työssä. Ja sitten päästäänkin meidän yhteistyön reseptiin. Meillä Kynnyksellä tavoitteena on vammaisten ihmisten oikeuksien toteutuminen ja itsenäinen elämä. Eli ajatuksena meillä on, että jokaisella vammaisella ihmisellä on oikeus päättää omista asioistaan ja osallistua päätöksentekoon omasta elämästä. Tavoitteena on taival kohti itsenäistä elämää. Se voi olla itsenäistä asumista, itsenäistä toimeentuloa, itsenäistä päätöksentekoa erilaisissa arjen asioissa. Ja sitten meillä on mukana Martat, jotka tekevät erilaisia koulutuksia, muun muassa peruselämäntaidoista liittyen juuri näihin arjen taitoihin ja kotitaloustaitoihin. Ja nämä, kun me
yhdistetään, mitä me kynnyksellä tehdään ja mitä Marta tekee, niin saamme työn tuloksia. Ja nyt mä kerron teille muutaman esimerkin kautta, millaisia vahvoja itsenäisiä naisia meidän Etiopian hankkeessa on nähty. Tässä on Addi Salam. Hän on 28-vuotias etiopialainen nainen. Ja meidän yhteistyön tuloksena hän on saanut elinkeinon ja toimeentulon, mutta sen lisäksi myös itseluottamusta ja ystäviä. Addi Salam on kuvattu tässä hänen kioskinsa edessä. Hän saa sähkön tuolta seinän takaa. Siellä asuu hänen tätinsä ja hän saa sen edullisesti. Parempi myyntipaikka olisi tuossa ison kadun varressa, mutta sähkö on sen verran kallista, niin hän on tässä pikkutien varressa. Hän paistaa samosaleivonnaisia ja saa yhdestä herkkuannoksesta noin sentin verran voittoa. Ja päivittäin hänen tulonsa on noin 1 euro, mutta sillä 1 eurolla hän elättää perheensä, eli itsensä ja äitinsä. Ja Addi Salam lähettää tällaisia terveisiä. Haluaisin sanoa vammaisille naisille, että vammaisuus ei ole synti. Mutta ensin se pitää ymmärtää itse, sitten muutkin ymmärtävät. Vammaiset tarvitsevat myös apuvälineitä. Siinä vaiheessa, kun Addi Salam tuli tähän meidän kumppanijärjestön EVDAN järjestöön mukaan, niin hän oli kuvitellut, että hän on ainoa vammainen ihminen maailmassa. Kun hän tuli tähän toimintaan mukaan, niin hän sai ystäviä ja itseluottamusta ja tietoa siitä, että vammaisuus ei ole synti. Edelleen paljon Etiopiassa uskotaan, että vammaisuus on syntiä ja syntien seurauksena vanhemmat saavat vammaisia lapsia. Sitten meillä on täällä Yemesarak. Yemesarak on 30-vuotias nainen, jolla on oma kioski. Ja hän on myöskin saanut meidän hankkeen myötä taloudellista itsenäisyyttä. Yemesarakilla oli aikaisemmin myöskin sinne ruoanlaittokioski, mutta häneltä loppui pääoma kesken ja hän nyt sitten on laittanut tämmöisen erilaisen kioskin pystyyn, jossa hän myy vettä ja limonaadia, saippuoita, nenäliinoja. Ja Yemesarakia vähän nyt harmittaa, että tuohon viereen on noussut tosi isoja muita kauppoja, joista ihmiset ostavat veden ja muut tarpeet. Mutta hän sinnittelee tässä kuitenkin ihan hyvin ja hän myöskin on saanut nyt toimeentulon niin, että pystyy itse elättämään itsensä ja laittamaan ruokansa. Hänen vanhempansa on kuolleet, mutta hän asuu 4 sisaruksen kanssa ja on erityisen ylpeä siitä, että maksaa itse omat asumiskulunsa ja ruokakulunsa. Ja Yemesarak lähettää myös terveisiä, että perheiden tulisi huomioida vammaiset lapset paremmin Etiopiassa ja työ pitää aloittaa perheistä. Yemesarakille kävi pienenä niin, että sisarukset pääsivät kouluun, mutta vanhemmat eivät laittaneet häntä kouluun ollenkaan ja häntä harmittaa se edelleen tosi paljon ja hän itkien meille sitä kertoi. Ja sen takia tuo tällaisia terveisiä, että tietoa pitää lisätä vammaisuudesta myös perheiden keskuudessa, että perheet ymmärtää, että vammaiset lapset on ihan yhtä arvokkaita ja oikeutettuja koulutukseen kuin vammattomat lapset. Ja sitten meillä on täällä Genet, isoäiti, 39-vuotias. Hän on onnellinen ja paistaa ohikulkijoille herkkuja omassa ravintolassaan. Genet on tehnyt valtavasti töitä ihan pikkutytöstä lähtien. Ja tämän myyntipaikan hän sai sillä tavalla, että tämä meidän paikallinen kumppanijärjestö kirjoitti kirjeen paikallishallintoon ja pyysi myyntipaikkaa tälle naiselle. Eli tarkoittaa maksutonta ilmaista myyntipaikkaa. Ja sen Genet sai. Ja nyt hänellä on tämmöinen aika kivankin kokoinen ravintola, jossa hän myy erilaisia paistettuja leivonnaisia, mutta myös kahvia. Tuossa kuvassa näette pienen kahvin keittopisteen. Siinä näkyy kupit ja tuommoinen etiopialainen kahvipannu. Ja Genet tässä kertoo, että hän tekee valtavan pitkää päivää, ansaitsee noin 1-4 euroa päivässä. Sen verran on jäänyt myöskin säästöjä, että hänellä on oma jääkaappi, mikä oli ehdottomasti mainitsemisen arvoinen. Ja tällaisia terveisiä lähettää Genet. Vammaisista naisista sanoisin, että antakaa meidän tehdä työtä, sitä me haluamme. Pitää vain ensin päästä kouluun tai saada rahoitusta omalle liiketoiminnalle. Kyllä me sitten elätämme perheemme siinä missä muutkin. Ja nämä meidän 3 naista tässä on ihan valtavan hienoja esimerkkejä siitä, kuinka meidän työn seurauksena me ollaan pystytty
vahvistamaan vammaisia naisia, jotka ovat saaneet itseluottamusta ja rohkeutta ja toimeentuloa. Ja tässä eteenpäin meidän on tarkoitus Marttojen kanssa jatkaa meidän yhteistyötä. Ja meillä on kovasti suunnitelmia tuleville vuosille, joten odotan innolla Terhin ja Marja-Helenan ja muiden marttolaisten kanssa yhteistyötä. Kiitos. Iso kiitos Kydysäryyn hankekoordinaattori Veera Pensala. Ja me menemme eteenpäin ohjelmassa. Ja on mielenkiintoista nähdä myös, kuinka tässä iltapäivässä, jossa voimme yhdessä katsoa tulevaisuuteen, myös meidän Marttojen kehitysyhteistyökohteen kumppanin kanssa, näemme kohta sieltä pienen pätkän. Kiitos tässä vaiheessa jo meidän Marttojen puolesta tästä iltapäivän webinaarista, seminaarista. Kiitos teille, hyvä yleisö, jotka olette olleet siellä mukana, mutta älkää lähtekö vielä pois. Meillä jatkuu vielä hetken verran tämä juhlaseminaari Martat Afrikassa 40 vuotta. Kiitos kaikista kommenteistanne Twitterissä, kiitos osallistumisestanne. Ja työ ja keskustelu jatkuu yhteisissä kohtaamisissa, hankkeissa, kehitysyhteistyön, naisten ja tyttöjen tukemisen merkeissä sekä kestävän kehityksen rakenteiden vahvistamisessa Afrikassa. Iltapäivästämme jäisi merkittävä osa puuttumaan ilman suoraa ääntä kumppaneiltamme. Ja nyt, hyvät ihmiset, hyvä yleisö siellä, nyt on sen aika. Minulla on kunnia kutsua viimeiseksi puhujaksi Kamerunin kotitalousneuvojen järjestön puheenjohtaja Mary Louise Vanji. Hänen järjestönsä kanssa olemme tehneet hyvää ja tuloksellista yhteistyötä ja molemminpuolisia vierailuja jo vuodesta 2011 lähtien. Myös viime vuonna, kun vietimme isoa 120-vuotisjuhlaamme. Mary Louisen esitys on seuraavaksi englanniksi, mutta tuon puheenvuoron jälkeen kuulemme siitä myös lyhyen suomenkielisen tiivistelmän. Please, Mary Louise Vanji from Cameroon, I am honored to invite you to give the concluding remarks of our webinar this afternoon. Please welcome. Distinguished speakers, ladies and gentlemen, good morning. Allow me to send you the greetings of the members of the Cameroon Association for Consular in Home Economics. In French, we say Association des Conseillers en Économie Sociale et Familiale du Cameroun, and in short, just say ASEFCA. On behalf of ASEFCA, I thank Marta Association for the privilege and the honor to have invited us to participate in this celebration of the 40 years of Marta cooperation in Africa. You will agree with me that it is not easy to speak last after eminent personalities. I'll focus my speech in 5 points. The first point is the history of the Marta and ASEFCA cooperation. Second one is the objective of the cooperation. The third point is the progress. The fourth is the results. And the five is conclusion and perspectives. Coming to the history of the Marta and ASEFCA cooperation, I'll point out the highlight of this history. April 2010, Marta sent the call for proposal to a dozen African associations, members of the International Federation for Home Economics. And from April 20 to March 2011, we exchanged correspondences and negotiations with Mrs. Terry Lindquist, who is the Development Manager, International Affairs at Marta. March 2011, we welcome Mrs. Maria Hekila, Executive Director of Marta, and Terry for the planification of the pilot phase of the project. August 2011, the first partnership protocol was signed for the pilot phase. Then February 2015, the phase two agreement was signed.
The external evaluation then of the phase 1 and 2 was done in February 2018. Then in May 2018, the phase 2 agreement was signed. The Marta and Asefka partnership project is called Nutrition Literacy, Promotion of Gender Equality and Empowerment of Poor Girls and Women in Cameroon. It tackles the United Nations Development Goals number 1, 2, and 5. The aim of the project is to contribute to the increase of the autonomy of poor women and girls in the family and in society in Cameroon. Second, the objective. The objective of the cooperation between Marta and Asefka has 4 specific points. The first objective is to improve the health of poor women and their families by strengthening their knowledge and skills in good nutrition practices. The second objective is to increase the financial autonomy of poor women through income-generating activities and better management of the family budget. The third objective is to promote gender equality and empower girls in the home economic sector. The fourth objective is to strengthen the institutional capacities of Asefka. Third point, the progress of this cooperation. For the implementation team for the cooperation in Cameroon, we have a unit, a coordination unit with 2 people and 12 facilitators in the 6 regions over 10 in Cameroon. Under the leadership of Mrs. Terry, Marta carries out a follow-up missions once a year to Cameroon. We had the honor to welcome 26 Marta member 6 since 2011 in Cameroon. Mrs. Maria Ekila in 2011, Leah Seranen in 2012, Maria Elena Salonen in 2013, Lilina in 2014, Paivi in 2015, a delegation of 17 members of Marta in 2016, Anna in 2017, Haley in 2018, Laura in 2019, 2 students, Nila in 2014 and Annie in 2015. The COVID-19 pandemic canceled the 2020 mission of Marta in Cameroon. Conversely, 2 board members of Asefka went to an exchange and sharing trip in Finland in September 2013. And in October 2017, by connecting Marta, we share good practices in nutrition education and female entrepreneurship in Malawi with CYECE, which is an organization specializing in health reproduction. After the Malawi meeting, Marta put us in relation with Vice Tolito, which is a branch of the Finnish Federation for Family. In September 2019, the president of Asefka participated in the celebration of the 120th birthday of Marta. We were invited with the Ethiopian Women with Disability National Association. Coming to the results of this, of our cooperation, Marta and Asefka cooperation, from January 1, 2012 to December 31st, 2059, the main results of the cooperation are summarized as follows. About 15 education tools for nutrition education and entrepreneurship training for people
with low literacy skill developed. 12 facilitators and 137 ASEFCA members were trained in nutrition education, entrepreneurship, and sexual reproduction. More than 2,000 poor women among the poor identified and entered in our computerized database. 662 nutrition training sessions were organized for the benefit of 2,000 poor women. 9 cooking competitions and 2 gastronomic days were organized. A collection of cooking recipes containing the local menus were built. Mata produced a collection of Cameroonian cooking recipes. 6 seasonal food calendars available for the 6 regions. 677 poor women trained in starting and managing an income generation activity. 653 poor women started an income generating activity with the financial and support of the project in the sectors of petty trade, catering, agri-food processing, sewing, hairdressing, and so on. Among these beneficiaries of the funds, 157 most dynamic of them were refinanced. About 33,000 hours of coaching were offered to them. 6 pilot girls club are set in the 6th region of Cameroon. We organized 2 annual vacation camp for them. Intercultural exchange through trips by Marta members to Cameroon and ASEFCA members in Finland. Communication on the project is done through the ASEFCA and Marta website, Facebook page, YouTube channel, Twitter account, and the Marta magazine news, even newspaper from Cameroon. As the conclusion and perspective of our project, our cooperation, we tackle 3 of the sustainable development goals. Number 1, eradicate poverty in all its form and everywhere in the world. Sustainable development goal number 2, end hunger, achieve food security, improve nutrition, and promote sustainable agriculture. SDG or Sustainable Development Goal number 5, achieve gender equality and empower girls and women. In perspectives, we plan to capitalize and scale up the activity, the achievements, popularizing all the Nutrition for All card game among the general public, organization of information days for the general public on consumer goods in Cameroon, development of unpopularization of the Nutrition for All digital application to general public, fundraising for the building of the resources and entrepreneurship center. We thank Marta for his model of cooperation based on the promotion of shared happiness and mutual respect. We would also thank particularly Marietta with her team, who set the previous cooperation with Africa. Ladies, we also want to thank those who honored us with their visit to Cameroon: Marianne, Terry, Leia, Maria Elena, Lelena, Vivi, Anna, Ellie, Laura, and we say hello to these 17 women who participated in the celebration of the International Women's Day in Bamenda on March 2016. We will end this by a sentence from Kofi Annan, the late Secretary General of the United Nations, who said, "The only way which offers some hope for a better future
for all humanity is that of cooperation and partnership. Long live North-South cooperation, and specifically Malta Asefka cooperation. Thank you so much. Grand merci, Marie-Louise. Nous te saluons de la Finlande. Nos salutations les plus sincères pour toi et pour toutes les membres de ASFK. I will go on to a very short translation. Mä käännän ihan ydinkohdat tästä tekstistä ja järjestämme sitten jälkikäteen niin, että tämä teksti kokonaisuudessaan löytyy tuolta martat.fi-sivulta. Meidän yhteisen työn tavoitteena on ollut parantaa vaikeassa asemassa olevien naisten ja heidän perheidensä terveyttä lisäämällä tietoa hyvistä ravitsemustottumuksista. Parantaa naisten taloudellista autonomiaa luomalla yrittäjyyttä. Parantaa sukupuolten välistä tasa-arvoa kouluttamalla ammattikouluikäisiä tyttöjä. Ja parantaa ASEFKA-järjestön omia voimavaroja ja osaamista tässä työssä. 8 vuoden aikana 2078 naista on saanut koulutusta ravitsemuksessa. 653 heistä aloitti kotitalousalan yritystoiminnan ja sai siihen koulutusta, taloudellista tukea ja seurantaa. 813 tyttöä osallistui kerhotoimintaan, joka lisäsi heidän koulunkäynnin taitojaan, itsetuntoaan ja ymmärrystä seksuaalioikeuksista. Ja todistettavasti hyvin isolla osalla näistä tytöistä myös koulunkäynnin arvosanat paranivat sinä aikana. Sen lisäksi käynnistettiin monien muiden materiaalien lisäksi niin tämmöisen ravitsemusta kaikille mobiilisovelluksen valmistaminen ja pilotointi. Olemme siis edistäneet hyvin tuloksin 3 kestävän kehityksen tavoitetta. Vähentäneet köyhyyttä, vähentäneet nälkää ja lisänneet miesten ja naisten tasa-arvoa. Sen lisäksi Mariluisin viestissä oli runsaasti terveisiä todella monille ystäville Suomessa, jotka ovat käyneet häntä tapaamassa ja joita hän on itse tavannut täällä vieraillessaan meidän luona muutamaan otteeseen. Olemme ystävystyneet, tehneet vierailuja toistemme luo. Päätän puheenvuoroni ghanalaisen entisen YK:n pääsihteerin Kofi Annanin sanoin. Ainoa tie, joka tarjoaa meille kaikille toivoa saavuttaa parempi tulevaisuus, on yhteistyön ja kumppanuuden tie. Kauan eläköön pohjoinen eteläyhteistyö. Ja tässä vaiheessa mä toivotan Mariannen tänne mun viereen, niin voidaan yhdessä tervehtiä vielä meidän webinaariyleisöä. Näin kyllä teemme, ja tässä vaiheessa mä haluaisin kysyä sinulta, Terhi, kun olet tehnyt pitkään tätä kehitysyhteistyötä, että meillä on 40-vuotisjuhlavuosi ja meidän lähetys on lopuillaan. Mikä on ollut parasta tässä työssä? Mikä palkitsee sinua eniten? Konkreettiset tulokset, ihmisten ilo, ihmisiin tutustuminen, sen näkeminen, että me kaikki eletään toinen toisistamme positiivisella tavalla riippuvaisessa suhteessa. Se, mitä tapahtuu täällä, vaikuttaa niihin malavilaisiin, ja se, mitä tapahtuu siellä, vaikuttaa meihin. Muistetaan se. Näin se varmaan on, ja nyt kun olemme tässä jo loppusuoralla, niin hyvä juhlavebinaari yleisömme. Me Martat uskomme myös tulevaisuudessa tyttöjen koulutukseen, haavoittuvassa asemassa olevien naisten osallisuuteen sekä tähän ravitsemusneuvontaan, josta tänään olemme saaneet merkittäviä puheenvuoroja ja pienen välähdyksen. Teemme maiden ja toimintasektorien rajat ylittävää yhteistyötä ja vaikutamme omilla valinnoillamme Suomessa joka päivä yhteisen maapallon selviytymiseen. Tule siis sinä mukaan, joka et ole vielä Martta. Tule mukaan toimintaamme, liity jäseneksi, tule kansainväliseksi Martaksi, heillä on oma Facebook-sivusto. Tue hankkeitamme, ota marttailu osaksi sinun arkea, nyt jo tänään, tänä iltana. Kiitos, kun olit mukana. Me uskomme, hyvästä arjesta syntyy parempi maailma. Oikein hyvää syksyä teille kaikille ja lämmin kiitos. Kiitos.